Kuuluuko tämä, onko tämä tarpeeksi hyvä? Hei, nythän alkoi nämä olympialaiset ja sehän on maailmassa ja Suomessa ja ympäri maailman iso juttu, niin kuin me hyvin tiedät. Ja tiedät, että kaikkihan myös sitten odottaa, että joku voisi tuoda Suomeen joku kultamitali ja sitten olisi taas joku uusi sankari tässä maassa. Mutta tiedätkö, kuka mun sankari ja sankarit ovat? Jeesus on ainakin, mutta te olette mun sankareita. Halleluja. Koska tiedätkö, ja se ei ole vain sellainen fraasi, vaan se on totta, koska hänessä me olemme kaikki voittajia. Me saamme kaikki kultamitalin hänessä. Kato, yes, eks näin? Koska hänessä me olemme enemmän kuin voittajia. Että se ei ole ilmasta temmattu juttu, mutta te olette Herran sankareita, te olette minun sankareita, te olette tämän seurakunnan sankareita. Hallelujaa. Että maailma, joku voi iloittaa sitten, kun tulee joku, että jos Suomi voittaa jotain, mutta te, mitä me, sinä ja me ollaan, se on pysyvä. Eks näin? Se on aina uutta. Se on aina uutta Herran kanssa. Me mennään koko ajan eteenpäin hänen kanssa. Päivästä toisen. Olipa missä, ollaan me lomalla vai ollaanko me töissä, niin, tai ollaanko työttömiä. Aina vaellamme Herramme kanssa, Isän kanssa, Jeesuksen kanssa. Ja hänellä on aina jotain tuoretta meitä varten, eikö näin? Eiliset eivät voi, ehkä oli hyvät ja näin, mutta emme jää siihen. Eikö näin? Emme jää siihen, vaan me menemme hänen kanssa eteenpäin. Meillä tulee olemaan hyvä kokous tänään ja halleluja, ja koska meillä on Isä taivassa, meillä on Herra Jeesus ja meillä on Pyhä Henki. Ja tiedätkö, ne on hyvällä tuulella. He hymyilevät, he iloitsevat, kun me tullaan yhteen Isän perheenä. He iloitsevat, kun me olemme täällä viettämässä aika keskenämme. He iloitsevat, koska sä oot Isän lapsi, poika ja tytär. Siis taivassa on aina juhla. Eiks näin? Se ei ollut vaan silloin, kun sä tulit uskoon, niin kuin tarina tai kertomus tuhlaajapojasta, kun hän tulee kotiin, niin silloin oli bilet ja... Mutta se ei jää vaan joskus, että silloin kun mä tulin uskoon, oli mahtavaa. Silloin oli taivassa ilo ja kaikki enkelit laulevat, jes, ja isä oli iloinen. Ei se ollut vaan jotakin, se on nyt jo sellaista, mitä on tätä hetkeä varten. Se on tätä aikaa varten, se on tätä päivää varten. Ja sen takia on niin hienoa, että me voimme yhdä etsiä Jumalan kasvoja. Me voimme tulla Isämme luo. Me voimme viettää aika hänen kanssa yhdestä toistemme kanssa. Ja mä oon odottavalla mielellä, että Jumalan henki, Pyhä Henki on täällä. Hän haluaa vaikuttaa. Hän haluaa tuoda jotakin meidän jokaisemme elämään. Halleluja. Ja jos meillä on se odotus, koska yhdessä... Kun me on tämä odotus, niin silloin myös vapautuu jotakin hengessä. Se on vaan näin. Se on vaan näin. Ja tiedätkö, yksi kohta vielä tässä ennen kuin mä aloitan ylistämään, niin tämä on yksi näistä mun elämässä ollut tosi tärkeä jae. Ja se on ollut aina välillä tullut sellaisen hetkeen, kun... On ollut vaikka haasteita tai mitä tahansa ollut meneillään, niin jotenkin mä palan aina tähän paikkaan, koska tämä Pyhä Henki aina muistuttaa tästä paikasta. Ja se oli silloin, kun Paavali ja Siilas oli vankilassa.
Ja mä rakastan just tämä kohta, että tässä sanotaan näin. Ja nyt me yksikään meistä ei ole vankilassa, koska sä oot täällä. Meitä ei ole piiskattu, meitä ei ole laitettu niin kuin johonkin. Ja sen ajan vankiloita oli ehkä ei niin korkeatasoisia kuin nykyään. Mutta tässä sanotaan näin. Ja tämä ehkä on jollekin kohta, tämä ehkä on jollekin jotakin sellaista. Ja tämä on yksi syy, miksi me haluamme ylistää. Tämä on yksi syy, mikä tässä lukee, että miksi me haluamme palvoa meidän Herramme, meidän Jumalamme. Miksi me halutaan osoittaa rakkautta kohti häntä ja kiitollisuutta. Keskiyön aikaan Paavali ja Siilas rukoilivat ja murisivat ja oli väsyneitä ja pettyneitä. Ei mitään, ei se niin sanonut. Ja lauloivat. Keskiyön, tämä on myös hauska, keskiyön aikaan Paavali ja Siilas rukoilivat ja lauloivat ylistystä Jumalalle. Ja kato, eikä Siilas sano Paavali, ei niin kovaa, pitää olla viisaita, joku voi loukkaantua. Että ei olla niin ihan silleen, ettei herätä ketään, ehkä kaikki nämä muut vangit tässä nukkuvat, niin ehkä pitää olla rukolaa hiljaa vähän ja vähän sellaista, tiedätkö, mitä ne teki. Ja laulavat ylistyessä Jumala ja vangit kuuntelevat heitä. Ja tiedätkö, meillä on taivasjoukku, meillä on enkeleitä, jotka kuuntelevat meitä. Joka iloitsevat meidän kanssa, kun me palvomme Herramme. Ja nythän on mielenkiintoista. Tässä ei sanota missään, että he olisivat tienneet etukäteen, mihin se johtaa. Mutta tämä, mitä tässä kohtaa luemme, se osoittaa, minkälainen voima on, kun me perheenä ylistämme ja palvomme Jumala yhdessä. Se saa aikaan. Me tiedämme, että jokainen meillä on suhde, oma suhteemme Isään, Herran ja Pyhän Henkeen, mutta on jotain erityistä ja erikoista ja äärettömän tärkeää, kun me tullaan yhteen seurakuntana, seurakuntaperheenä. Ja silloin on, me emme aina tiedä, mitä tapahtuu ja mihin se johtaa, mutta tämä on niin loistava esimerkki. Että koska tässä ei sanotaan, että Paavali ja Siilas olisi niin kuin ennakkona, että hei, jos me vaan teemme näin, niin sitten kaikki menee hyvin. Miksi ne kaiken tuon keskellä, kaiken tuon pimeyden keskellä, kaikki se, kun varmasti kun niitä oli haavoja ja vaikka mitä, kun mitä heillä oli tehty, niin silti ne, silloin me voidaan niin kuin miettiä, että mitä ihmeessä nämä kuitenkin niin kuin ylistivät ja laulavat. Miksi ne teki niin? Se puhuu siitä, että he rakastaa Isää. He rakastaa Jumalaa. He rakastaa Jeesusta ja Pyhää Henkeä. Ja tämä on meille, että vaikka me joutuisimme kaikenlaisia vastoinkäymisiin, ahdistusta ja mitä tahansa sinä ja minä voimme mennä läpi elämässä. Pysy, vaikka me emme saisi aina rukousvastauksiakaan. Mutta onko pysyks meidän uskomme Jumalaan? Eikä vaan se siihen, että me uskomme, että Jumala voi tehdä ihmeitä. Tai että me odotamme, että onko pysyks meidän uskomme häneen. Ja tämä on se, mitä huomamme, että Paavali ja Siilas, Ne oli niin juurtunut Kristukseen, että he, vaikka ne meni tosi vaikea hetkeä läpi elämässä, niin silti ne valitsi palvomaan ja ylistämään Jumalaa. Ja ehkä tämä ei ole jollekin erityinen sinulle tarkoitettu sana tänään. Ehkä sä menet jotakin läpi elämässä, joka on haasteellista, joka tuo kipua sun elämäsi. Sä voit valittaa, että mä silti
sä voit päättää, mä aion kuitenkin ylistää mun Herrani, mun isäni, mun pyhä henkeä. Meillä on se valinta. Tämä ei ollut vain juttu, että oli hyvät fiilikset. Oo, nyt on kiva, mä oon hyvällä tuulella, nyt mä voin kyllä ylistää. Ei, he tekivät sen uskossa. He päättivät, että me emme alistu niihin olosuhteisiin. Me katsomme häneen. Ja se on se, mitä me voimme tässä yhdessä tehdä tulepia. Ja aletaan yhdessä palvomaan ja rukoilemaan. Halleluja. Noustaan ylös ja saa istua tietysti, mutta rukoillaan tässä ensin. Joo, kiitos. Kiitos taivaan Isä, kiitos Herra Jeesus, kiitos Pyhä Henki, että me saamme taas kerran tulla yhteen sun perheenä, Isä sun perheenä. Ja me kiitämme, haluamme pitää katsemme sinussa. Me emme halua katsoa, emme sulje silmiämme siitä, mitä maailmassa tapahtuu, mutta me haluamme pitää meidän katsemme sinun, Herra. Me haluamme pysyä lähellä sinua. Me haluamme olla sinun johdatuksessa. Me haluamme kokea, kuinka sä pidät meistä huolta ja eri tilanteissa, eri haasteissa. Sä oot aina sama, iankaikkisesti, aina, eilen, tänään ja iankaikkisesti. Me kiitämme, Herra Jeesus, sinua. Me ylistämme ja osoittamme tällä yksinkertaisella tavalla, että me yhdessä rukoilemme, yhdessä me laulamme, yhdessä me palvomme, yhdessä voimme tanssia sun edessä ja sinun kunniaksi. Ja me kiitämme sinua siitä tästä päivästä. Me kiitämme, että sä oot lähellä meitä. Sä et koskaan jätä meidät. Sä oot aina meidän kanssa. Ja mä kiitän, Isä, tämän seurakunnan sankareista. Mä kiitän, Isä, jokaisesta, joka on täällä mukana, joka on osa tätä yhteyttä, osa tätä kokousta. Kiitos, Herra. Halleluja. Me kiitämme, Herra, että sinussa olemme enemmän kuin voittajia. Haha. Kultamitalit ja nää, ne voi jäädä johonkin laatikkoon, mutta sinä pysyt ikuisesti. Sinä pysyt ikuisesti, halleluja. Ja meillä on loistava tulevaisuus, halleluja. Me olemme sinussa voittajia. Mikään ei pysäydä sinun seurakuntasi. Mitään ei pysäydä, kun me pysymme lähellä sinua, kun me olemme kuulijassa sinulle ja me kuljemme sinun kanssasi eteenpäin. Kiitos, Pyhä Henki, että sä haluat vaikuttaa ja liikkua tässä kokouksessa tänään. Kiitos, Isä, että sulla on sana meille. Kiitos, Jeesus, että sä haluat puhua ja vaikuttaa meidän elämäämme. Kiitos, Herra. Me kiitämme, Herra. Halleluja! Kiitos, Jeesus. Kiitos, Isä. Kiitos, Pyhä Henki. Haha, amen. Ja kiitos myös kaikki enkeleistä. Kiitos, Herra, että sä lähetät heitä taistelemaan meidän puolesta. Kiitos, Jeesus, että sä itse taistelet meidän puolesta. Kiitos, että taistelu on sinun. Kiitos, Herra. Amen. Halleluja. Jatkamme. Herrassa on meidän voimamme. Ilo Herrassa.
kaikin sanan iloitkaa aina Herrassa. Iloen jumuren sijaan saa voitelun väkevän ylitse vuotavan. Koetaan meidät ylistyksen vitaan, anna meille laulun, joka kantaa. Sillä ilo Herrassa on meidän väkevyytemme, ilo Herrassa on meidän voimamme. Kiitos Jeesus, me saadaan vaan katsoa sinuun ja iloita siitä, että me olemme sinun omia, että meillä on tulevaisuus ja toivo, että me olemme uusia luomuksia, sinun omia lapsia, kuulumme sinun perheessä, me voidaan iloita siihen kaikkien totuuksista, mitä sä oot sanonut meille, Isä, sinun sanassa, halleluja. Vielä otetaan. Iloitkaa aina Herrassa, vieläkin sanon, iloitkaa aina Herrassa. Ilo öljyn murhen sijaan saa, voitelun väkevän ylitse vuotavan. Puetaan meidät ylistyksen viittaan, anna meille laulun, joka kantaa. Sillä ilo Herrassa on meidän väkevyytemme, ilo Herrassa on meidän voimamme. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme, ilo Herrassa on meidän voimamme. Halleluja. Halleluja, Jesus. Halleluja, Gloria. Sielut janoavat, maamme kuiva on, anna virrat terämaahan, nyt ne tulvikoon. Vanhurskauden sateet käyköön ylitsemme, kunnes sydämen kääntyvät sun puoleesi. Sielut janoa, rukoilemme tätä meidän kansamme puoleen, että nämä virrat saa tulla meidän keskuuteen vielä väkevämmin kuin tähän asti. Sateesi virvoita tämä Jeesus, sateesi anna langeta, täytä meidät valollas ja voimallas, Jumala. Sade kuuroillasi pehmitä tämä vettä täynnä ovat virtas nyt ne tulvikoon. Anna henkes sataa, kunnes kaikki heimot, kaikki kansakunnat polvikoon.
sadekuuroillasi pehmitä tämä. Vetä täynnä ovat virtas nyt ne tulvikot. Anna sänke sataa, kunnes kaikki heimot, kaikki kansakunnat polvistuvat eteesi. Sateesi anna langeta, henkes vuodata ja virvoita tämä. Sateesi anna langeta, täytä meidät valollas ja voimallas, Jumala. Sateesi anna langeta, täytä meidät valollas ja voimallas, Jumala. Halleluja. Halleluja. Sheki hadala dabamba keshiado ladale. Alla huhenanande bengendele. Kamboro dolada bakashi andaladai. Jeesus, mä vaan haluan rukoilla sitä, mitä mulle tuli siellä takahuoneessa. Herra, me halutaan rukoilla oikeasti nämä sadekuurot, sateenkuurot tähän kansaan. Me voitais Jumalan lapsina alkaa tuomaan sisään sen sadon, joka Isä haluaa tästäkin ajasta ja tavoittaa ihmisiä, kun tämä maailma on mennyt sekaisin ihan tämän vuoden aikana. Niin monet on viety petoksen voiman alle. Me rukoillaan, että se henki saa murtua meidän kansan ylle ja Euroopan yltä. Että Kristuksen sanoma saa loistaa vielä kovemmin ja vahvemmin meidänkin kautta, jokaisen ihmisen, jonka sä kohtaat. Että sä uskaltaisit kertoa, kuka Herra on ja mitä hän on tehnyt sulle ja mitä hän voi tehdä. Maksoi mitä maksaa, että sanoma saa mennä. Et vangit vapautuu tässä ajassa. Isä, me rukoillaan, luo sun sateet, Herra. Isä, kaikki on jo täytetty. Auta, Herra, että se petoksen henki saa väistyä ja kirkkaus ja risti saa loistaa. Adonai, kwa hera la da beshi kenda la da mandeya, kwa hela kenda la ba ba ba. Oh, restoria gloria, cantoria gloria, rabagashia kanda la da manda. Oh, la baria setondera la beshia karada bastaria delendendei. Oh, papa, kori ba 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 na de shakiana na mondeya. Oh, libera la kanda la de beya, kokoro do bonda. Sori, sairaalasta soitetaan mulle just nyt. Se piti vastata. Sateesi anna langeta, henkes vuodata ja virvoita tämä. Sateesi anna langeta, täytä meidät valollas.
vuodata ja virvoita tämä sateesi.
tohri karitsa, me taivaan kanssa lauletaan, oot pyhä, Herra. Hallelujah, Mashiach era da rabreke a sacande era la gloria. Ano siamte cuerda la santo gloria. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Go pavetto hanetsut krona. Quentum quentum prento santo gloria. Herra, me halutaan vaan antaa tämä hetki sinulle. Ja Herra vaan, puhu sinä. Tee sinä, mitä ikinä sä haluat tänä päivänä tehdä. Kauttamme ja meissä, Herra, sinun kunniaksi. Odotan sinua, odotan sinua, odotan sinua, Herrani. Odotan sinua.
Hei, me jatkamme ylistämään ja palvomaan, Herra, mutta saman aikaan voimme nyt antaa myös meidän rakkauden lahjamme hänelle. Ja että voi mennä taas tuonne kirjamyyntin puolelle ja sitten tai antaa tässä, kun kopat kiertävät. Mutta nyt mä en tiedä, joo, ja tuossa tulee tuo Mobile Pay. Jees, mutta hei, antaminen on myös tietynlaista ylistystä, eikö näin? Onko joku, joka ei ole vielä hiffannut sen, mutta sehän on näin. Että hebrealaiskirja sanotaan huulten hedelmästä, joka me, kun me ylistämme ja palvomme Herramme, mutta myös kun me annamme. Ja me, että nämä kulkee yhdessä. Joo, ole hyvä, Pia. Etsin ja löysin aarteeni, voima oot heikkoudessani, olethan kaikkeni. Sinusta jos mä luopuisin, toivoton silloin olisin, oletan kaikkeni. Kun kannoit synnin häpeän, kuoleman voitit sua ylistään, oletan kaikkeni. Jos kastun nostat langenneen, kun marja on tyhjä, täytät sen, oletan kaikkeni. Jeesus, kaikkeni, uhri karitsaa. Sua ylistän, oletan kaikkeni. Jos kannun nostat langenneen, kun malja on tyhjä, täytät sen, oletan kaikkeni. Jos sä oot antanut lahja, niin noustaan ylös ja ylistetään vielä. Jeesus.
Edessäsi seison, valmistun ja palvon, tunnustan sä Jumalani. Oot yksin arvollinen, aivan ihmeellinen, täysin suurenmoinen mulle oot. Edessäsi seison, polvistun ja palvon, tunnustan sä Jumalani. Oot yksin arvollinen, aivan ihmeellinen, täysin suurenmoinen mulle. Syntini näin ristilläs, en uhrias voi käsittää, kun syntini näin ristilläs. Herra, me vaan palvotaan sinua. Halleluja, gloria. Annetaan sulle kaiken kunnian ja kiitoksen tässä paikassa. Tunnustetaan, että sä oot meidän Jumala. Edessäsi seison, polvistun ja palvon. Nostan sä Jumalani. Yksin arvollinen, aivan ihmeellinen, sin suuremmoinen mulle on. Voitte istua. Hei, meillä on täällä myös vieras, joka tulee kertomaan vähän kohta tästä meidän sellaisesta Betel-kodeista tai Betel-Suomi-toiminnasta. Mutta ennen sitä
missä on Suvi jossakin. Ensi viikon päästä, ajatelkaa, meillä on mitään niin kuin viikolla vielä, mutta Suvi tulee kertomaan mitä jotakin siitä, mitä tulee, hän tulee kertomaan viikon päästä ensi sunnuntaina. Mitä sä tulet oikein mainostamaan nyt? Joo, mä vastaan Esyssä solutoiminnasta. Ja mä tuun kertoa meidän syksyn soluista sit ensi sunnuntaina. Niin kannattaa tulla tänne näin ja olla kuulolla. Yes. Amen. Kiitos. Se oli lyhyt ja ytimekäs, mutta tärkeä asia, että tulkaa ihmeessä. Ja mulla on sitten ihan tuore sana myös, että en ole ruostunut, kiitos Herralle. Eldar Flakaan, tuu tänne. Jees, tänne vaan. Elda, tämä on sulle ja sun elämässä ollut tärkeä paikka. Kyllä. Mitä täällä tapahtui tietty muutama vuosi sitten? Kiitos. Ei mitään. Tämä seurakunta on tosi lähellä meillä, niin täällä vuonna 2018 menisin naimisiin. Kyllä, tässä paikassa. Ja ei vaan menisin naimisiin, mutta sitten Helge, joka tulee tänään myöskin puhumaan, on puhunut muun häässä. Ja siksi tähän asti avioliitto on sujunut hyvin. Joo. Joo, ja mä älä mennyt vielä mihinkään. Niin mutta sen takia, kun Helge tänään julistaa ja kertoo taas, että mitä on meneillään, mutta mä ajattelin, että se oli niin kiva, että sä pääsit just tänään tulemaan, koska nimenomaan, koska Helge oli silloin siunamassa teitä avioliittoon, ja se oli mahtava tilaisuus. Joo, mutta ole hyvä ja kerro vähän enemmän, mitä sä haluat jakaa nyt. Joo, kiitos. Ennen kuin mä aion kertomaan teille, siis oikeasti mulle ei ole kerrottavaa paljon, vaan pari sanoja. Ennen sitä, tuossa on Jari, hän haluaa puhua vähän sitä, että mikä on hänen elämässä käynyt, kun hän on päässyt tänne Beiteliin. Kiitos. Joo, tosiaan mun nimi on Jari. Ja mä ajattelin kysyä, mitä teille kuuluu. Onko teillä hyvä mieli ja onko rauha sydämessä? Kiitos, niin on hyvä. Amen, niin on mullakin. Mulla olisi varmaan tosi paljon puhuttavaa. Joutuu aina miettimään, että mistä mä kerron, mistä mä lähden puhumaan. Mutta okei, lähden vaikka siitä, että mä olen noin 30 vuotta käyttänyt päihteitä. Ja mä olen 12 vuotta ollut vankilassa. Ja siihen, mitä puhuttiin, että onneksi täällä ei ketään vangittuja, niin minä olen tällä hetkellä vankilassa puoliksi. Minulla on panta jalassa. Joo. Saan sen tiistaina pois. Mä oon tuolla Helsingin vankilassa. Joo, kyllä. Osui jotenkin niin hyvin, mua hymyilitti tuolla, mutta nämä hauskoja juttuja. Joo, semmoista. Mun elämä on ollut aika rankkaa, ollut monenlaista. Mä oon ollut kyllä yli 20 vuotta ollut uskossakin. Mutta siitäkin ajasta noin 10 vuotta mulla on mennyt sit tuolla niin kuin maailmassa ja tehnyt kaikenlaista ja nähnyt kaikenlaista ja kokenut tosi rankkoja juttuja. Mä ihmettelen, että, tai monta kertaa mä oon ihmetellyt sitä, että kuinka Jumala on pitänyt huolta ja kuinka Jumala on ollut hyvä. Ja se on varjellut mut kaikilta monenlaisilta asioilta, ja mä oon ihmetellyt, että kuinka mä oon hengissä tänä päivänä. Ja se, että mulla on mielenterveys tallella, että se on tosi suuri ihme. Mä tiedän paljon ihmisiä tuolla, ketkä on, tai multa, sanotaan näin, että multa on kuollut tosi paljon ihmisiä ympäriltä, ihan äärettömän paljon. Ja on kuollut myös uskoviakin ihmisiä, koska ne on lähtenyt tuonne takaisin, ja ne ei ole enää löytänyt sieltä takaisin sitten Jumalan luokse. Ja se on hirveän surullista aina, ja se on yksi mun isoimmista rukouksista, että mä muistaisin aina, että ne ihmiset, ketkä tuolla on vielä, niin ne tulisi takaisin. Se on tosi tärkeää, muistakaa tekin. Ja yksi toinen, mikä iso rukous mulla on, rukousaihe mulla on aina ollut, niin vankilat, Suomen vankilat. Mä oon ollut vankilalähettinäkin useita vuosia joskus toiminut, ja
Ja se on kasvattanut mua omalla tavalla ja silloin mun omaa sitä hengellistä aikaa. Mulla oli pitkä semmoinen jakso, että mä olin niin kuin raittiina ja opiskelin ammatit ja kaiken näköistä tein. Olin monessa mukana. Mutta sitten tosiaan siinä tuli kaikkea ja sitten repsahtelin taas ja elämä vei sitten sit tosiaan mennessään. Mutta olen yrittänyt, rypistellyt tuolla itsekseni, mutta olen huomannut, että se ei ole kantanut. Se ei ole kantanut siksi, koska mä en ole ollut valmis ottaa vastaan Jumalan rakkautta. Se Jumalan rakkaus on se kaikkein tärkein asia mikä se meitä kantaa ja se meitä vie eteenpäin ja se meitä hoitaa. Mä voin kertoa yhden semmoisen, mä mietin tätä, puhunko mä tästä. Ja mulla on siis vaimo. Ja mun vaimo on tällä hetkellä hoitolaitoksessa ja tuossa noin 4 vuotta sitten tapahtui semmoinen juttu, mun vaimo yritti itsemurhaa. Me käytettiin tosi paljon päihteitä ja meidän elämä oli huonossa. Ja mun vaimo ei enää jaksanut ja hän yritti hirttäytyä ja mä löysin hänet. Ja se oli, voin sanoa, että semmoista tilannetta mä en toivo kellekään ikinä. Ja silloin mä huusin Jumalan puoleen, että älä anna mun vaimon kuolla. Mun vaimo oli noin 10 minuuttia aivot ilman happea. Sydän lähti käyntiin. Et se oli ihme. Se on oikeasti todellinen ihme. Ja sitten se oli semmoista häslinkiä siinä silloin. No, sitten mä menin sairaalaan. Siinä sitten jonkin ajan päästä, kun vaimo oli sinne viety. Sitten mä pääsin sen tehostolle. Vaimo oli siellä kaikissa letkuissa ja piuhoissa ja oli semmoisessa niin kuin tosi järkyttynyt ihan sokissa ja sitten se tehohoidon lääkäri tuli sanoen, että kuule, että sun vaimo ei enää ikinä kävele eikä puhu. Tähän kyllä on hengissä, mutta mä voin sen kertoa tänään päivänä, että mun vaimo kävelee. Halleluja. Joo, se kävelee. Ja sekin on ihme. Ja mä uskon myös siihen, että hän tulee varmasti vielä puhunkin. Hän yritti puhua, mutta kun se puhu on semmoista puuromaista, koska hänellä hajosi kaikki ja hänellä ei niin kuin motoriikka ei toimi, eli lihakset ei vain yksinkertaisesti toimi. Aivot ei enää sillä lailla anna käskyjä. Mutta mä haluan uskoa siihen ja mä uskon joka päivä ja haluan rukoilla sitä, että Jumala on ihmeellinen Jumala, koska se on noinkin paljon jo tehnyt hänen kohdallaan ja myös minun kohdallani. Niin mä uskon siihen, että hän tulee vielä nostaa. Ja kyllä hän on häntä hoitanutkin tosi paljon, hänellä on ihan hyvä olla. Ja mä uskon siihen, että kun mä kysyn häneltä, että ootko sä kokenut jotain, ootko sä näit sä silloin jotain Jumalasta, me siis kommunikoidaan käsien puristamisella, silmien räpyttelyllä ja semmoisella päännyökyttelyllä, että kyllä hän on kokenut, hän on nähnyt ja kokenut jotain. Että Jumala on ilmestynyt hänelle sillä hetkellä, kun hän on ollut kuolleena. Että 9 minuuttia on kukaan pitkä aika. Mutta minä itse sitten tuossa noin 8 kuukautta sitten jouduin itse sairaalaan. Tuli tämmöinen niin sanottu Jumalan väliin tulo mun elämään ja jälleen kerran. Mä olin tuossa Peijaksen sairaalassa aika huonossa kunnossa. Olin siellä itse kaikessa piuhoissa ja silloin mä olin jo sitä ennen ollut Eldariin yhteydessä, peettelin, että mitä ne olisi, että voisinko mä tulla, ja Ellari oli siinä jo odotellut mua, mutta mä en ollut ihan vielä sitten valmis tulemaan, meneen sinne, ja sitten jouduin tosiaan, tuli se Jumalan väliin tulo, ja Jumala ohjaskin mut sairaalan kautta Peetteliin, että mä tulin sitten, kun mä pääsin sieltä sairaalasta, menin Peetteliin, ja siitä se sitten alko taas se minun tutustuminen uudestaan Jumalaan ja Jumalan rakkauteen. Ja mä voin sanoa, että Peetteli on semmoinen paikka, missä Jumala vaikuttaa. Se vaikuttaa tosi vahvasti siellä. Siellä on erittäin, erittäin lämmin ja syvä Jumalan rakkaudellinen läsnäolo, jos mä voisin tällaisen tiivistää. Siellä on hyvä olla. Eihän se aina kaikki ole helppoa, mutta se, että kun oppii turvaan ja jättää Jumalalle joka päivä asioitaan, ja pyytää Jumalalta, että auta minua, auta mua nyt, mä en jaksa nyt itse, niin hän kyllä kuulee, hän kuulee. Ja näin se on ollut munkin kohdalla tuo Peettelissä, ja vaikka mä nyt olen tässä ollut siis vankilassa välillä ja
oli muutaman kuukauden ja sitten pääsin koevapauteen ja nyt mä oon tässä teille kertomassa sitten, niin kyllä mulla on niinku se rauha, mitä mä tällä hetkellä koin, kun mä sitä äsken tuossa puhuin alussa, niin se on niin syvää ja jotain semmoista ihmeellistä, että niin kun mä en halua sitä enää menettää. Sitä ei vaan halua, koska mä tiedän, että Jumala rakastaa mua ja se on Pyhä Henki, joka sen rauhan minulle tuo. Ja se on niin, se on hoitavaa rauhaa ja se on niin hienoa. Se on vaan niin hienoa. Mä en sitä ei pysty sanoin kuvailemaan. Varmasti moni täällä sen tietää. Mutta joo, Peetteli on semmoinen paikka, mikä tosiaan sinä voi Eldar varmaan ehkä tässä kertoo ehkä siis sillain noin jotain siitä muuten, mutta se, että se on mulle henkilökohtaisesti ollut semmoinen kasvun paikka tai paikka, missä mä oon saanut kasvaa, missä on turvallinen ympäristö ja se, että mihkän ei tarvitse mennä yksin. Siellä on aina joku sun vierellä, joko mä oon jonkun toisen rinnalla tai joku muu on mun rinnalla ja mennään, ollaan ihan mihin tahansa. Ei nyt sentään nyt. Joskus on ollut jopa niin, että vessaankin on, mutta se nyt ei ole enää käytössä semmoinen, että se ehkä siinä on joku raja jo sitten, mutta anyway, niin kaikkiin kauppoihin ja mitä asioita hoidetaan ja tehdään töitä ja näin, niin aina ollaan yhdessä. Ja se, mikä siinä on, just se yhdessä oleminen, niin se on tärkeää, koska se uskovien ihmisten yhteys, se on se, mitä me tarvitsemme. Ja se, kun tuolla maailmassa on, niin minäkin olen ollut siellä niin paljon, niin mä oon ollut aina yksin, mulla ei ketään ihmisiä ympärillä ollut. Mä tiedän, että mun puolesta on paljon rukoiltu, ja sekin on varmasti se yksi syy, miksi mä oon tässä kertomassa siitä teille. Esirukouksessa on ihan valtava voima. Muistakaa esirukoilla. Kiitoksia. Joo, pari minuuttia vielä, niin mun nimi on Eldar. Ennen kaikkea haluan kysyä, kuka teistä tietää Beter Suomen toiminnasta? Nostakaa käsi. Joo. Okei, joo, ei mitään. Siis 40 vuotta sitten, melkein sama kuin Esy on vähän vanhempi, mutta kuitenkin 40 vuotta sitten se on perustettu. Se on semmoinen historia, joka on kestänyt jo 40 vuotta, jossa tuhansia elämäsi on muuttunut, ihmisiä saattu löytämään kutsumukseen, ihmisiä on saatu tapamaan Jumalaa, ihmisiä on saattu muuttaa oma elämän just niistä päihteistä. Mä olen myöskin yksi niistä. 15 vuotta olen käytänyt huumeita, mutta 10 vuotta sitten tulin Beetteliin, sain pois sieltä, sain kutsumuksen, menin naimisiin, synnyin tyttär. Mitä vielä mä voin pyytää niin kuin Jumalasta, joka on jo antanut mulla kaikki? Voin vaan palvelemaan hänelle. Eli 15 vuotta työ Suomessa on tehty. Ainoa paikka tällä hetkellä, johon ei tarvitse mitään maksusitumuksia, täysin ilmainen. Voi tulla suorakadulta, jos tiedätte joku, niin voitte ottamaan yhteyttä. Miten rahoittamme? Hyvä kysymys. Mä tiedän, että teillä on tällainen kysymys, niin me tehdään työtä joka päivä. Meillä on käytettyön huonekaluliike takatöölössä, jos joku kiinnostaa. Tehdään erikoiskuljetuksia, muuttuja, tehdään kaikkea ja sillä tavalla rahoittamme. Kiitos, pastor Petri, että saatan puhumaan sitä täällä. Se on suuri etuoikeus meille. Ja olkaa siunattu. Kiitos. Mahtavaa. Eikö se ole rohkaiseva? Siis nämä tällaisia todistuksia, sehän on aina usko kasvaa. Eikö näin? Tiedämme, Jumalan sanaa. On voima, mutta myös todistukset on äärettömän tärkeä paikka meidän elämässä, että kiitos paljon. Ennen kuin me siirrymme Helgen luona, niin Pirjolla oli jotain vielä. Mitä sulla nyt on mukana? Ole hyvä. Kiitoksia, voitko sä pitää? No niin, eikö ole mahtavaa, että tulee ihmisiä maailmalta, jotka haluaa palvella Suomea ja tulla tänne meidän tontille, auttaa meitä voittamaan Suomi Jeesukselle, auttaa meitä voittamaan Helsinki Jeesukselle. Eikö se ole mahtavaa? Pitäisikö taputtaa? Yes. Joo, eli Camel Live-tapahtuma on kahden viikon päästä, tai se alkaa kahden viikon päästä, ja se alkaa evankeliointiviikolla, eli siinä viikonloppuna 9.8. siellä on ilmainen tällainen evankeliointikoulutus,
Sitten seuraavalla viikolla ihan sunnuntaista lähtien sinne tapahtumaan 16-18.8. asti, niin meillä on evankeliointia. Ja kannattaa ehdottomasti tulla. Ensinnäkin tuo koulutus on tosi hyvä. Et jos niinku jännittää mennä kadulle evankelioimaan, niin siinä on tosi hyvä niinku apu ja tosi hyvät sellaiset lähestymistavat, mitä ne opettaa. Niin, kannattaa tulla. Ja sitten, joo. Ja sitten, miten voidaan myöskin. Mä koko sydämestäni toivon, että me voitaisiin olla mukana. Mä jotenkin koen sen, että tämä on niin, kuin niin erityistä, että tämä on niin kuin meidän tontti tavallaan, tämä Helsinki. Ja sitten tulee ulkopuolelta ihmisiä palvelemaan. Että me voitaisiin niin kuin tehdä myöskin itse jotakin. Että me voitaisiin tulla mukaan tukemaan ja auttamaan ja tehdä kaikki, että se tapahtuma voisi onnistua. Ja sehän on Kansalaistorilla Oodia vastapäätä. Aivan erinomaisella paikalla, parempi kuin viime vuonna. Ja nyt on ihme, se on ihme sinänsä, oikeasti. Se oli ihme, että se paikka saatiin. Ja sinne tarvitaan, ja erityisesti pyytäisin rukoilemaan nyt tämä aika, mikä ennen sitä, tämä pari viikkoa. Ja sitten tämän tapahtuman aikana myöskin, niin tuolla on sellainen linkki, mistä voi liittyä, ottaa semmoisia 2 tunnin rukouslotteja ja rukoilla, se menee yötä päivää. Ja erityisesti, siellä voi rukoilla paikan päällä, taikka voi sitten rukoilla missä haluaa, mutta erityisesti tuossa Sirkku kirjoitti, että erityisesti viime vuonna niin kun ne yöajat oli tosi siunattuja, että ne sai kokea erityisesti Jumalan läsnäoloa. Jos mikään, niin tämä on oikeasti Jumalan sydämellä, uskotteko? Yes, amen. Mutta tuolla käytävä. Joo, eli sinne tosiaan tarvitaan niitä vahteja sinne paikan päälle ja sitten myös tosiaan, että siellä voi paikan päälläkin rukoilla tosiaan, vaikka ottaa vahtivuoron. Nyt mä en ole nähnyt, että miten pitkiä nyt ne on ne vahtivuorot. Joo, eli tuossa on tuo QR-koodi, sinne kannattaa, ja onko tuo sama QR-koodi, mikä on tuolla, että mistä ilmoittaudutaan palvelemaan, niin mennään kaikki sinne oikeasti. Se on ihan siis tosi hieno juttu ja sitä on hyvä hedelmä. Ja se ei ole pelkästään, niin kuin, että se on tällainen, niin kuin, että nyt on tällainen tapahtuma kerran vuodessa, vaan se on tarkoitus, että se voi, he haluaa auttaa, että Suomessa se voi niin kuin lisääntyä, että vuosi vuodelta niin kuin voidaan tehdä niin kuin paremmin ja paremmin ja paremmin. Ja viime vuodesta on opittu jotakin ja nyt nähdään, miten mennään eteenpäin, ja tarkoitus, että koko maa voidaan evankelioida. Ja ensi vuonnahan, 2025, on tosi isot happeningit niin kuin Helsingissä, että silloin tulee olemaan vielä suurempi, mutta mennään kaikki auttaa. Siis tosi mahtavaa, että he on täällä. Amen. Hei, kiitos Pirjo. Okei. Okay. Joo, siis koulutus on Pengerkadulla Suhen tiloissa. Joo. Helge, tervetuloa. Yes. Ennen kuin sä pääset irti julistamaan tai kertoa, mitä sulla on sydämellä, mä haluan nyt tässä vaiheessa myös siunata sua taas kerran, kun Mones kausi nyt on meneillään, kun tämä syksy tulee. 7. varmaankin. Wow. Ja mä haluan aina melkein joka kerta, kun me tätä tehdään, niin mulla on näitä lempijakeita, mutta se ei ole vaan, koska ne puhuu niin paljon tärkeä, mistä on kysymys ja millä tavalla tässä mennään eteenpäin. Ja
Mä otan nämä ensin ja sitten me tulemme siunamaan sua ja mä pyysin myös Elda tulemaan mukaan. Kun hän on täällä, hän saa tulla mukaan siunamaan. Ja mutta kerrotaan, aloitan siitä, oli eräs kaupunki nimeltään Antiokia, josta tuli aikoinaan se hyvin tärkeä kristilliseksi, no se oli vähän sellainen apostolin keskus, mutta se alkoi jostakin ja herätyshän alkoi siellä Jerusalemissa silloin helluntaipäivänä. Mutta sitten se alkoi leviämään. Yksi paikkakunta oli tuo Antiokia ja sitten kun Barnabas tai apostolit Jerusalemin sai kuulla, että herätys oli puhkenut, niin hän lähti sitten sinne katsomaan paikan päällä, että mitä on oikein meneillään. Ja kun hän tuli sinne, tässä sanotaan näin, kun hän saapui sinne ja näki Jumalan armon. Me voimme helposti, armokäsitehän on niin yleinen meidän kuviossa kristittyinä, että siitä helposti voi vaan tulla klisee. Se voi tulla vain tällainen, mitä nyt käytetään, kun me puhutaan asioista. Mutta tässä on jotakin tärkeää. Kun armo saa toimia meidän elämässä, ja se toimi silloin, kun me halutaan olla kuuliaisia. Se ei ole niin, että me tehdään päätämme ja Jumala juoksee meidän perässä ja sitten siunaa, vaan se on päinvastoin. Ja nyt, kun Barnabas tuli sinne, hän näki Jumalan armon. Siis hän näki, että Jumalan armo oli saanut aikaan jotain aivan ihmeellistä siihen paikan päälle. Herätys oli puhkenut, ihmisiä tuli uskoon, seurakunta syntyi. Ja se oli se paikka, missä alettiin enkä kerran kutsumaan ihmisiä kristityksi. Ja sehän on, se osoittaa, se tarkoitti, että nämä ihmiset, jotka tuli uskoon ja alkoi seuraamaan Jeesusta, ne tuli Jeesuksen kaltaiseksi. Siitä tulee se sana Kristus, mutta sekin on vähän ehkä menettynyt voimassa. En mä tiedä, se riippuu leiristä. No joo, mutta tämä on just se, mitä sitten tämä sama seurakunta tuli apostoliseksi keskustaksi ja ne alkoi, sieltä lähti sitten Barnabas ja Paavali viemään evankeliumi eteenpäin Rooman valtakunnassa. Ja sitten heitä lähetettiin, heitä asetettiin siihen tehtävään, mutta sitten kun he tulivat takaisin ensimmäisestä lähetysmatkastaan, niin silloin sanotaan näin, että tässä sanotaan, kerrotaan luvussa 14, apostolien luvussa 14, ja se sanotaan näin. Sieltä, nyt ne on takaisin tullut kotiin, niin kuin Helge on ollut nyt kotona. niin ajatelkaa, tällaisia asioita. Tässä luetaan, kerromme asioista, mitä tapahtui noin 2000 vuotta sitten, mutta emme ole niin kuin jossakin museossa, vaan me elämme nyt samanlaista aikaa kuin apostolit silloin aikanaan. Mutta tässä sanotaan, että kun ne sieltä he purjehtivat Antiokian, nyt on tulossa kotiin, missä heidät oli annettu Jumalan armoon. Jumalan armo haltuun sitä työtä varten, jonka he nyt olivat suorittaneet. Ja tämä on ihan kirjaimellisesti sellaista, mitä me olemme saaneet ja olemme osa niin kuin sitä, mitä Helge ja Annukka sai sydämelle muutama vuosi sitten aika rientää. Otti täysin uskon askeleet ihan tuntemattomaan. Mutta kun he halusivat toteuttaa Jumalan antamaa kutsumus ja lähtivät uskossa liikkeelle ja sitten on tapahtunut aivan valtavia asioita.
mutta kaikki loppupäässä perustuu siihen, että Jumalan isän, pojan ja pyhän hengen armo on vaikuttanut ja saanut aikaan sitä hedelmää. Halleluja. Ja sinne saavuttua, nyt kun ne tuli kotiin, he kutsuvat seurakun kooli ja kertovat, miten Jumala oli ollut heidän kanssaan ja tehnyt suuria tekoja ja miten hän oli avannut pakanoille uskon oven. Ja nyt haluaisin sanoa vielä jotain ennen kuin me siunamme sinua. Vai? Ei, se on jo fine. Sitten sä jatkat. Mutta mä haluaisin, että me siunamme nyt, joo, Annuka tuu, niin kato, että sitten Helgellä on vapaat kädet. Ja meistä voi tulla sen wrecked meeting, en mä tiedä. Mutta eikö näin? Se on osa meitä. Me halutaan antaa tilaa pyhälle hengelle, eikö näin? Ja sen takia me emme pelkää pitkiä kokouksia. Ne ei mene ihan vaan kellon mukaan. Mutta ei meillä ole vaan pitkiä kokouksia, koska me halutaan pitkiä kokouksia. Vaan se johtuu siitä, että jos Jumalan henki vaikuttaa ja liikkuu, meillä ei ole kiire kotiin täältä paikasta. Tässä voi olla matolla, no ei me oikein matto, mutta lattialla Jumalan edessä. Me palvelemme, esirukoilemme, jos on tarpeita, mutta se on niin mahtavaa. Halleluja. Pia, haluatko säkin tulla tänne? Ja kaikki muut pastorit on lomalla. Mutta tulkaa. Seurakunta on täällä. Yes, hei. Nousta ylös ja halleluja. Oletteko metsä yksin vai metsäkö kimpas? Nyt menen ensin yksin. Joo. Okei. Mutta emme unohda me Annukkaa. Hänkin tarvitsee meidän rukouksia. Halleluja. Rakas Jeesus, kiitos Isä tästä pyhästä hetkestä. Kiitos Isä, että me saamme olla mukana. Tavalla toisella rukoilla ja siunata. Ja kiitos, mitä sä oot. Mitä sä oot tehnyt Intiassa. Helge ja Annukan kanssa ja kaikki siellä, jotka nyt on mukana. Ja Herra, me tiedämme, että me emme otetaan niin kuin itsensä selvä, niin kuin, että se menee vaan tuosta vaan, vain päinvastoin. Me tiedämme, että on hengellinen taistelu myös. Vihollinen aina yrittää löytää jotain aukkoja. Mutta kiitos Jeesus, kun me kuljemme sun kanssa, me olemme enemmän kuin voittajia. Ja me olemme saanut nähdä sun kättä siellä. Olemme nähneet, kuinka sun armosi on vaikuttanut Helgen ja Annukan elämässä. Ja sä näet sitä valtavaa rakkautta. Isä, sun Herrans, Jumala agape rakkaus, jota vaikuttaa ja koskettanut näitä rakkaat ihmiset siellä Intiassa. Umbri, ja me luovutamme, Isä, heidän sun haltun taas kerran, me luovutamme heidät. Annuko tällä kotirintamalla ja Helge siellä kentällä, niin Isä, me rukoilemme, että me luovutamme heidän taas kerran sun armos varaan. Kiitos, että sun armosi sinä vaikutat ja toimit. Halleluja, olkoon sun käsi. Ja avaa kaikki portit, jotka tulisi avautua. Hosha karia sekedu adedebi oda kiola mahaye. Halleluja. Halleluja. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä, me kiitämme sua, me korotetaan sun nimessä, me ylistetään sun nimessä, Helge ja Annuka elämään puolesta, Herra. Kiitos, että sä olet asentanut sen kutsumuksen ja kiitos myöskin sitten, että sä olet antanut niin kuin rohkeutta sanoa kyllä, Herra, miten sinä suot, Herra. Ja kiitos sulle siitä, että ne on kuin istutettu puu veden äärellä, joka tulee antamaan hedelmää omassa ajassa ja joka lehdet ei lakustu, Herra. Ja kiitos sulle siitä, että sä olet jo pitänyt kaikesta huolta siellä Intiassa.
talosta, taloudellinen puoli, Herra, niistä apulaisista, Jumala, kaikista, Herra. Ja kiitos myöskin siitä, että sä tulet käyttämään näitä elämässä. Sä tulet suojelemaan ja varjelemaan niitä jokainen askeleessa, Herra. Ja kiitos myöskin sitä ihmistä, joka sinä haluat toteuttaa heidän elämässä kautta, Herra. Vahvista, Jumala. Antaa rauha sydämeni, Herra. Ja kiitos taas kerran sinulle, että se matka toteutuu. Me annetaan kaikki sun käteesi, Herra, luottamalla sun rakkauteni, Jumala, sitä, että sinä tulet, että sä olet meidän turvapaikka, Herra, Jeesuksen, Kristuksen nimessä. Amen. Kiitos, Isä, että me saadaan vaan julistaa Helgelle, Anukalle niitä sinun valmiiksi edeltä tehtyjä tekoja. Jeesuksen nimessä me kiitetään, Herra, että ne saa menestyä kaikessa. Kiitos erityisviisaudesta Helgeltä niin kuin navigoida jokaisten ihmisten kohdalla, että mitä ne on ne ratkaisut. Kiitos, Herra, että sä oot hänen kanssa ja hän on edellä sitä, mitä vihollinen on tekemässä. Niin kiitos, Herra, että me saadaan vaan rukoilla Jeesuksen veren suojaa ympäri Helgeä ja kaikkia sitä, mitä hän tekee siellä. Ja kaikki se työ, joka on syntynyt sinusta, niin me sanotaan, se, joka voittaa tämän maailman, on se usko. Ja me puhutaan sitä uskoa Helgeelle, joka voittaa maailman ja voittaa maailman hengen. Mä kiitän, Herra, että sinä olet hänessä ja sinun henkesi hänessä on suurempi kuin se henki, joka on maailmassa. Ja me rukoillaan ja kiitetään sitä viisauden hengestä, ja kun sä puet hänet siihen viisauden henkeen, sinne niin kuin voittajan henkeen. Kiitos, hän lähtee voittajana sinne takaisin. Kiitos, Herra, kiitos, että hän saa olla sinun käsissään, ei ylimielisesti, vaan nöyrästi sinun johdatuksessa jokaisessa hetkessä. Ja kaikki, mitä yrittää tulla sinne väliin, me sidotaan sitä Jeesuksen nimessä. Ja me julistetaan, että jokainen asia, joka häntä kohtaan, se on oleva tehoton, koska vanhurskautemme tulee sinulta. Helgen vanhurskaus tulee sinulta. Se työ on sinun suoja, se on lähettänyt sinun sydämeltä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Ja kaikki sanovat, amen. Amen, halleluja. Aivan mahtavaa olla täällä teidän kanssa. Ja jos vielä jatketaan rukousta, ja tiedätkö, mulle tuli vaan yhtäkkiä, jos Maggie, pystyisitkö tulemaan rukoilemaan? Mulla on yksi tässä pari rukousaihetta. Lähetyspastori Maggie. Amen. Nimittäin meillä on yksi toinen lähetti myös tuolla Aasiassa. Ei, sä et ole. Sä et ole mikään huonekalu, sä oot voideltu huonekalu, niin. Sä oot toi Päivilintumäki. Päivilintumäen puolesta, jos rukoilisit. Päivillä menee niin hirveys voimakkaasti. Joo. Joo. Että hän iloitsee sinun rukouksesta lisää. Herra, me kiitetään tosissaan siitä, kun sun sana sanoo, menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa evankeliumia. Me kiitetään, että tällaisia on mennyt, jotka kuulee sen sanan ja jotka lähtee sun johdattamana. Ja me kiitetään siitä, että Päivillä on myös niin voittosaatto mukanaan. Hän on kuitenkin siellä ihan vieraassa kulttuurissa. Ja Jeesuksen nimessä ja veressä me pyydetään, että ei mitkään ongelmat, ei mitkään aseet, joka häneen yrittää ottaa kiinni, vaan ne on sidottu ja ne on kiinni Jeesuksen veren tähden. Ja me kiitetään sinua siitä, että Intia ja nämä Aasian maat, joissa tarvitaan todella Jumalan ilmestymistä, me pyydetään, että sä vuodatat henkes sinne. Sä vuodat henkes niihin. Vietnam on kommunistimaa. Ja Intia on monen uskonnon maa, Vietnam on myös buddhistimaa. Ja me pyydetään Isä Jeesuksen nimessä, että siellä saa syntyä uudesti. Amen. Valtavasti ihmisiä näiden lähettien avulla. Tätä me pyydetään, että he saa olla täynnä Jumalan voimaa, Jumalan henkeä, Jumalan voimaa sinullekin.
että sä kuulet Herran, jo sana sanoi, että minä kuulen Herran aamulla, minä ensimmäisenä, mä en osaa sitä ulkoa sitä sanaa, mutta mä kuulen Herraa ensimmäisenä, aamulla varhain. Ja mä pyydän, että Herra, sä saat oikein antaa sanomaa aamulla varhain, kun sinä heräät, niin sä saat kuulla Herran äänen. Ja sä saat jo unissaskin kuulla Herran äänen. Ja Jumala tulee johdattaa sinun teitäsi aivan ihmeellisesti. Ja se viisumi, jonka sä tarvitset. Me nyt julistetaan, että viisumi tulee Jeesuksen nimessä. Viisumi tulee Jeesuksen nimessä, joka on monivuotinen viisumi. Ja me kiitetään siitä, että mitkään asiat ei jää kesken sen takia, ettei ole vartioita ympärillä. Vaan vartioita, jotka siunaa näitä lähettejä, jotka siunaa ja Jeesuksen veri ja enkeli vartio ympärille. Tätä me pyydetään Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Nyt on hyvä. Halleluja. Viisumikin on taskussa jo tuossa. Siis viikon päästä on lähdössä ja vielä ollut vähän semmoista takkua, mistä tuon business-viisumin kanssa haluan saada business-viisumin, niin ei tarvii turistiviisumilla sillä niin kuin aina pelleillä, että tarvitsee joka kolmas kuukausi lähteä jonnekin toiseen maahan käymään. Ja sitten turistiviisumi, sightseeings ja jotakin muuta, niin se on vähän semmoinen parempi kuin business-viisumi, että voidaan tehdäkin siellä jotakin sillä ihan avoimesti. Semmoinen sitten. Niin, kyllä. Sitten se me tarvitaan. Tiedättekö, Peter sanoi tuo, mä en tiedä, mistä sä kuuntelit sen joku mun puheen. Mä oon kiertänyt nyt tänä kesänä hyvin paljon eri seurakunnissa ympäri Suomea. Ihan Sodankylässä, Rovaniemellä, Kiuruvedellä, Kuopiossa, Pielavedellä, Kaavilla, eri seurakunnissa, siis helluntai-seurakunnissa pääosittain. Ja mä oon niin kuin nähnyt sen niin kuin jonkunlaisen niin kuin käsityksen, mieletön jano. Ihmisiä on siellä, jotka on tosi janosia. Ja mä hyppäsin yhteenkin, oltiin Pielavedelle vaan terveisiä, jos katsotte tätä lähetystä. Teillä on ihmeellinen Toyota, siihen hyppäsin siihen autoon, heidän tuttuja ihmisiä, joiden kanssa tehtiin vankilatyötä vuosikausia tuolla Venäjällä aikoina, niin sitten hyppäsin siihen autoon ja kun ne alkoi rukoilemaan. Siellä on semmoinen vesi nousee -ryhmä, joka rukoilee eri seurakuntien porukka ja se vesi alkoi nousemaan. Hyvä, kun mä pystyin hengittämään. Musta tuntuu, että mä hukun tähän autoon. Pyhän Hengen voima oli niin valtava siinä autossa. Ja sitten mulla oli semmoinen yhtäkkiä vastuu, niin kun hyppääpä tuohon Kiuruveden torille julistamaan, kertomaan jotain Jeesuksesta, ja ihan yhtäkkiä, ihan puskasta tuli sellainen. Ja he tekivät semmoisen evankeliumistapahtuman torilla. Siellä oli kaupunginjohtaja, siellä oli kaupungin päättäjiä siellä edessä. Ja mä koen, että ei mahtava, miten Jumala ilmestyi siinä. Ja mä siis semmoinen palo päällä, että ei ole totta. Tuntui, että koko ihmiset muutkin sanoi, että hei, tuo tori hiljeni, niin huomasitko sä, kun pysähtyi se tori siellä. Se oli niin kuin aivan mahtavaa oli julistaa. Ja on ollut aivan huippua vapauttaa ihmisiä turhista ennakkoluuloista. Sellaisista asioista, että tiedätkö, kun seurakuntaan menee, niin no tässä ei ole. Siis oli niin hyvä tulla vaan tänne teidän seurakuntaan. Nyt se menee jo näin. Kato, kun meillä on Intiassakin seurakunta. Niin sitten oli niin hienoa tulla tänne kotiin ja tuntee se, miten Jumalan läsnäolo on täällä. Että hei, tätä se on. Yksi tuolla kölöttää pitkällään tuolla takapenkissä. Ja tämä vapaus ja se, että tietää sen, että mitä Peterkin kannat. Mä oon äärettömän kiitollinen siitä opetuksesta, siitä julistuksesta, joka vuosien julistuksen jälkeen meni tähänkin sydämeen sisälle ja sai aikaan ihan mielettömän muutoksen.
Mä oon niinku sitä, että evankeliumi on Jumalan voima. Ja evankeliumi on se keskeinen asia. Ja se on ollut ihan huippua vaan niinku kokea. Ja niin, se, kun sä sanoit, että Jumala on hyvällä tuulella. Mutta mä jatkan siitä, että Jumala on huomennakin hyvällä tuulella. Ja se toi meille rohkeuden. Jumala on huomennakin hyvällä päällä. Ja tämä Jumalan niinku tämmönen pelko. Tiedätkö, mä monta kertaa mä oon kattonut, niinku, siis se saa hirvittävän vakavaksi ihmiset. Semmoiseksi niinku se ilottomuus tulee. Semmoinen, että ei me voida oikein luottaa. Ei me voida oikein luottaa tuohon Jumalaan, että ei se oikeasti. Ja sitten joku voi sanoa, että Jumala ei minua rakasta. Eihän se muuta, se vaan kuoli sinun puolesta. Se vaan kuoli sinun puolesta. Koska hän niin paljon rakastaa sinua. Se meni ristille sinun puolesta, että saisi sinut kotiin. Ottaa sinut kotiin. Ja painaa sinut rintaa vasten ja sanoa, että sä oot minun rakas. Ja tämä oli se tarkoitus, koko evankeliumin tarkoitus. Siksi Jeesus tuli. Se taustavoima siinä evankeliumissa on se isän rakkaus. Se rakkaus ei voinut pidättää enää, vaan sen oli tultava maan päälle. Sen oli tultava maan päälle etsimään niitä eksyneitä ihmisiä. Ja löytämään ne ja vetämään heidät kotiin. Ja se on se, niin kuin se missä mä oon koko kesän saanut elää ja avata ihmisten ymmärrystä. Ja mahtavaa ollut, kun ihmiset tulee sanomaan, että hän ei ole ikinä kuullut tällaista. Hän ei ole koskaan niin kuin tajunnut tältä kannalta tätä asiaa. Että on olemassa myös, okei, mä jatkan kohta. Nimittäin siellä on semmoinen pikku filmi, minkä mä haluan tähän alkuun. Jos sulla ei ole kiire tänään, please. Mutta jos sulla on kiire, sä voit sitten lähteä. En loukkaannu. Vaikka olisi Peter vaan täällä yksi istumassa sitten viime lopussa, mutta last man standing. Last man standing. Aamenta huutamassa innokkaasti siinä etupenkissä. Niin se, että se on vaan niin hienoa, mutta mä ajattelin, että jos mä näyttäisin sen, mulla on 9 minuutin filmi. Joo, se on hyvä. Ja siitä sitten näytän sitä vähän, mitä on tapahtunut Intiassa ja missä mennään nyt. Koska siitä filmistä, minkä Antti ja Anu teitte, siitä on jo mennyt aikaa ja se on mennyt eteenpäin se sille eri lailla nyt vähän se työ. Ja just näin. Ja
family. I would like to give you thanks in the name of the Lord, our Jesus Christ, that he has been with us here in India, also with you all in Finland, I believe. And so here I am. My name is Kentubor Marngar. I'm a chef here in school. So I would like to share with you a little bit that how we serve the children here, how we are giving food to children every day, and also like all students are 160 plus. So I would like to show you all how we are giving the food or how we serve them. Please come. Also here we let the students sit outside also. And also here we, as you can see, the student here, we let them sit 100, more than 190 plus. So as you can see, the staff and the teachers also are serving together. So as you can see here, also the kitchen. See this, them, they are serving the food here, and we're giving to the student there.
hän on siellä meidän hostellilla ja vanhemmat jatko sitä juomista ja ikävä kyllä. Ja mutta tuo poika on siellä ja hän on niinku ihan aivan huippu. Hän on niinku tuo luokan kapteeni. Hänestä tuli niinku luokan kapteeni ja hän on niin suloinen poika sitten. Okei, pistä eteen. Tämmöisiä tarinoita kaikilla on siellä. Sitten tuommoinen videotykki, että ne saa katsoa noita filmejä siellä myös ja sitten se on opetuksessa myös hyvin tärkeä. Tuollaiset sängyt teetätettiin sitten kanssa. Nyt on sitten tuo meidän koto sitten ja siellä on lasten kokous. Vauhtia riittää. Akikin on siellä. Tuolla nurkassa istuu. Pyhä henki koskettaa, hoitaa näitä nuorimpia. Tuo laulu kertoo, kun David heittää linkkoon sen kiveen. Siis se seurakunta kokoontuu meidän kotona, meidän olohuoneessa. Tässä on kokouksesta. Tämä on meidän olkkari. Tuossa on yksi semmoinen. Tuolta tuli sitten yksi lapsi tuosta. Tuli meidän koulu. Tosi köyhä perhe oli. Tämä oli ihan järkyttävä tämä tapaus. Tässä on yksivuotias poika, just osaa seistä, ei osaa niinku kävellä vielä. Sitten toi vanhemmat ei välitä tästä, isä ei ole missään eikä äiti oikein välitä, tekee niinku muiden miesten kanssa pyörii sitten ja mummo ei osaa. Ja tämmönen ihan järkyttävä virtsahaju siellä jatkuvasti ja ekaluokkalainen tyttö, joka oli ekaluokalla, katto kolmea nuorempaa sisarusta siellä. Hoiti niitä iltakaudet, siis sillai, piti niistä huolta niistä nuoremmasta, kolmesta nuoremmasta, eka luokkalainen. Ja sitten kun me saatiin se, heidät sitten tuonne meidän, tässä on Rilangpola, aivan sulonen poika, se Budung, mistä muistat. Nyt on Nunmatin koulusta. Tämä on sieltä Viidakkokylästä. Täällä on 27 lasta. Siellä ne opiskelee. Tuo koulu on erityisesti niin kuin arvostettu sillä alueella. Tuolla lapset oppii tosi hyvin. Nämä ei ole niin kuin rikkinäisistä perheistä niin kuin tuolla Nongpohissa. Ne on. Täällä nämä on valtava tiedon jano ja heidän vanhempansa on lukutaidottomia pääasiassa. My name is Rebecca and I'm the mistress of Father's Dream School and also the director of the hostel as well. I believe every one of you are well by God's grace. So we are so blessed to be part of this video and we are so blessed to be part of this vision which that Helge have carried through God's vision, and we are here to serve the children, especially the broken children. The broken children who came from a broken family, they really need love, and we are here to love them, to guide them, to care for them. And we have seen a massive change that when we put love first, when we put Father's love in the center, we see a change, a great change in children's life. And there are many testimonies, but if I keep on saying about those testimonies, it will take a very long time because God has been gracious.
So the only thing we need from you is your prayer support. Please support us in prayer. Thank you very much. Mä niin kuin olen ymmärtänyt sen, että niin kuin lähetystyö on se, että kun me löydetään sellainen ihminen, jolla on näky sieltä paikallinen ihminen, joka kantaa sellaista Jumalan rakkautta ja johon me saadaan siihen liekkiin puhaltaa lisää ja valjastaa hänet sitten sinne työhön, niin kuin tuo Rebekka on, johon me voidaan luottaa ja jolla on se näky siitä Jumalan rakkaudesta, niin se silloin alkaa toimimaan. Ja se oli mulle itselle semmoinen ihan valtava helpotus, kun löytyi tämä hyvänen aika, että toi tajuaa nyt, että toi menee ylös, yli sen, mitä mulla on jo. Ja se sitten tuli kertomaan mulle, että katoppa tuota lasta, miten se on alkanut hymyilemään. Huomaatko, miten se alkaa muuttumaan. Ja noikin lapset, mitkä oli siinä rytöläjässä siinä yhdessä, missä haisi se virtsa ja sillä ja ne, kun ne tuli, missä se tyttö hoiti tuota niitä kolmea nuorempaa, ekaluokkalainen tyttö. Ja ressukat aina tuli kouluun pikkuvelinsä kanssa sinne sen, mitä sanottiin budungiksi. Niin se tuli se poika sinne kouluun ja se oli ihan niin kuin likainen ja ihan likaiset vaatteet. Ja sitten opettajat etsii sille parempia vaatteita ja hoitaa sen. Ja se aina vietti aikaa, se tuli kurkistelemaan ensin Rebekan ikkunan takaa ja pikkuinen hymy alkoi tulemaan. Vähän kerrassa ja sitten se kohta, nyt se oli, sitten kun mä vein sen nyt ne asuu siellä. Ja sitten se tyttö, se ekaluokkalainen, joka oli siellä sitten, joka hoiti, niin se oli muutaman päivän ensin. Ne oli niin masentuneen näköisenä, ei koskaan hymy häivää niillä lapsilla. Ja sitten kun ne alkoi hymyilemään, pikkuhiljaa alkoi se hymy tulla. Saanko mä tänäänkin syödä mahan täyteen? Eikö mun tarvii huolehtia näistä, että minun pikku... isaruksista enää, vaan että he saa syödä täällä. Ja minä saan mennä hyppimään narua noiden toisten kanssa. Niin onhan se ihan mieletön juttu sille perheelle. Heidän ei tarvii hätäillä siitä, että saako nuo minun pikkuveli ja lapset niin kuin ruokaa huomenna. Ja että he voi alkaa elämään niin kuin lapset. Ja sitten he sanoo, että saat tulla tänne asumaan, tuossa on sun sänky, tuolla käyt pesulla. Tässä pestään sun vaatteet, toiset pesee sinun vaatteet ja tuota, joka päivä on ruokaa. Menette vaan tuohon jonoon ja menette sinne keittiöön syömään silloin kun aikaa. Niin on se sillain niin kuin, siitä se lähtee. Tuolla maassa ei voi mennä niin kuin pönttöön ja tee parannus. Ei ne sitä tarvii. Niin kuin Rebekka sanoi, että kun me on pantu rakkaus siihen keskiöön. Isän rakkaus, ja mun rakastetaan niitä Jumalan rakkaudella ja nähdään niillä silmillä, millä isä näkee nämä lapset. Yes. Ja kun ne muuttaa, voi hyvänen aika, kun me tajutaan se. Tiedätkö, jos teillä on, haluatteko te kysyä? Mä ajattelin, mä oon tehnyt sillä tavalla tuolla seurakunnissa, että mä oon kysynyt, niin pyytänyt, että jos teillä on jotain kysyttävää, niin aiheeseen liittyen. No meillä on nyt sillä, että nyt meillä on niinku... Kauanko ne keskimäärin opiskelee sitä? No me mennään, kato vuosi kerrallaan, me aina kehitetään vuodessa sitä. Nyt on kuudes vuosi, kuudenteen luokkaan asti. Ja tuota, sitten tuota, niin kuin kahdeksanteen luokkaan asti me pystytään ilman niin kuin jotakin suurempia, semmoinen joku suurempi rekisteröinti pitää tehdä. Että sitten joudutaan niin kuin virkavallan kanssa niin kuin enemmän tekemisiä, se on se aina se vaikeampi asia. Mutta 8-luokkaa asti me voidaan antaa, mutta hehän aloittaa koulun, niin kuin yleensä Intiassa aloitetaan 3-vuotiaana koulu. Eli nursery-luokka on 3-vuotiaalle, sitten on, onko ala nursery, sitten on tuota ylempi ja sitten on KG, kindergarten 1 ja 2, sitten 1, 2, 3. Mutta me on aloitettu vasta kindergarten ykkösestä se, eli kindergarten 1, kindergarten 2 ja sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nyt on tällainen. Meillä on 8 luokkaa niin kuin kummassakin koulussa yhteensä nyt. Minkälainen on suurin haaste? No se on nämä
siis koko ajan me riskillä vedetään siellä. Intia numero 11, Open Doors-listalla vainoutuimmat maat, numero 11. Esimerkiksi Irak on numero 17. Et se on niinku aika, niinku sillain niinku siinä on se, että milloin tulee se goodbye. Sillain niinku, mutta rohkeasti, mutta ei tyhmästi. Tulee, kyllä. Joo. Suomesta tulee opettajia välillä. Juu. On. Juu, kyllä. Kyllä. Joo. Siis tää on ollut ihan huikeeta, kun täältä on tullut sitten Espoon kristilliseltä koululta Hanna ja Anni-Maria, Outi ja Marianne ovat tulleet sinne auttamaan 4 niin kuin ammattitaitoista vanhempaa opettajaa, jolla on vuosien kokemus. He tulevat opettamaan opettajia, että ne osaa opettaa järkevämmin, koska Suomen koulutussysteemi on hyvä. Verrattuna Intiaan se on aika järjetöntä. No niin, yksi niitä. Toivottavasti säilyy. Pirjo. Auttaisi. No nyt pääsit. Kyllä. Joo, me ollaan vuokratontilla. Siis me jouduttiin siirtämään se, se keltainen koulu. Tuli pikkusen erimielisyyksiä. Me ei voitaisi toteuttaa sitä työtä. Sillä lailla vapaasti sitä koulutustyötä silleen vapaasti. Koska minä haluan, että se on ilmainen näille köyhille lapsille. Ei me ruveta keneltäkään rahaa siellä ottamaan. Sen pitää olla ihan ilmainen, niin kuin Suomessa. Ja ilmainen ruoka ja kaikki, mutta siitä oli koko ajan ristivääntöä siitä, että milloin ruvetaan ottamaan pikkusen rahaa lypsämään niiltä. Ja mä en halua, että kukaan putoo niin kuin kelkasta siellä. Se on vaan niille köyhille. Rikkaammat, joilla on varaa, siellä on kouluja, mihin ne voi mennä. Mutta mä haluan, että ne kaikista sellaiset tulee nyt ensimmäisenä sinne. Jotka. Ja meillä on nyt vuokratontti, me jouduttiin lähtemään siitä pois siitä keltaisesta talosta, koulusta, mikä on sillä ensimmäisellä vilmillä. Ja me vuokrattiin tuo tontti. Se on pikkusen isompi ja tuo talo, niin siihen sopii myös. Paremman järjestys on niinku koulu luokille ja muille. Se tontti on niinku rukouksessa. Siellä on ihan järkyttävän kallis maa. Se on ihan käsittämätön. Mutta se vaihtelee tosi paljon, se maan hinta. Että esimerkiksi meillä oli semmoinen 20 metriä. Noin 20 metriä kertaa 40 metriä pitkä tontti, jossa meillä oli se aikaisempi, niin sen hinta oli noin 55 000 €. Ja se ei ollut meidän tontti. Niin se ei ole meidän käytössä. Eli se on ihan valtavan kallista, se maa. Niin kuin 650, siellä lasketaan square feetinä, eli neliöjalka. Niin se oli 650-700 rupiaa, yksi neliöjalka. Mutta ruvettiin laskemaan sitä, että onko tämä totta. Kyllä, vaikka kuinka monta kertaa laskettiin. Ja kyllä se on, maa on kallista siellä. Mutta sitten voi olla, jos on suhteessa näin, että 650 jos on, niin jossakin voi olla 150. Eli se on jo huomattavasti halvempi. Mutta se ei ole ihan keskellä, vaan se on vähän sinne sivumalla. Oliko sieltä? Kysyit. Haluaisin, että tehtyä auta mua suomeksi. Ehkä joku muu. Haluaisin, että mikä on
BGB, tarkoitat, okei, okei, joo. Ymmärrän. No, siis kristityt ulos maasta, kristityt organisaatiot, ei saisi tehdä työtä siellä. Sen takia meillä on semmoisia mielenkiintoisia kuvioita siellä. Että mutta nyt on niin, on esimerkiksi Assamissa se koulu, se on Assam, ja siellä on tämä chief minister, pääministeri, niin vasten sitä kaikkea kristillistä toimintaa, että kaikki tämmöiset merkitkin kristillisyydestä koulusta pitää poistaa. Tarkoittaa varmaan lähinnä katolilaisia ja muita, jos heillä on jotakin ristiä ja muita siellä. Ja mutta he pelkäsivät niin paljon, kun siellä alkoi kiertää semmoisia, että mistä tulee sponsorit. Heillä alkoi kiertää semmoisia tarkastajia, mitkä seurakuntia kierteli ja katso, kuka, että eikä länsimaat vaan tue näitä. Ja siellä ei ollut mahdollisuutta kellekään siellä kylällä koulua. Me perustettiin se koulu. Ja sitten ne pelkäsi niin paljon, että otti ne koulun kyltin pois sieltä. Piilottivat sen ja mä, että miksi te otatte pois, kun meitä pelottaa, että ne tulee heille. Ja oikeasti se oli todellinen pelko. Ja todellinen aihekin pelätä sillä lailla. Mutta sitten kun ihmiset alkoi puhumaan, että tämä koulu on niin hyvä, että tästä tulee tosi viisaita ihmisiä. Että tämä on niin huippu, että tuokin kaveri on muuttunut ja ne puhuu englantia täällä. Ja vanhemmat ei osaa lukea eikä kylässä kukaan muu osaa lukea kuin nämä lapset vaan. Ja niin, sitten ne alkoi niin, ne tuli röyhisti oikein rintaan ja haki sen kyltin ja me laitetaan tämä tähän. Vaikka tuli mikä tuli. Että semmoinen ja se, että me toimitaan sen kautta, että me rakastetaan niitä ihmisiä. Me lähdettiin sieltä pohjalta, me autetaan niitä ihmisiä. Ja sitä kautta meitä kunnioitetaan siellä, ihan sanon suoraan. Meitä kunnioitetaan paljon, meitä arvostetaan paljon. Ja patsaita ja muita ovat valmiita. Niin. Sitä ollaan sieltä hakemassa. Ja sitten että ei siis että ne rakastaa meitä. Ja sitten kun ne näkee sen, että me mennään uskovina, me mennään niihin ihan kurjimpiin murjuihin ja mennään niitten ja nostetaan ne ylös ne köyhät siellä. Wow. Näytetään minkälainen Jumala, mitä Jumala heistä ajattelee. Halleluja. Ollaan se taivaan isän rakastava käsi, joka nostaa ne ylös. Ihan tämä on niin piirtynyt, että näytä, minkälainen Jumala on. Rakasta niitä ihmisiä. Se on semmoinen, millä me voitetaan. Me saadaan sitä suojaa myös siihen, että ihmiset tulee sitten tukemaan meitä kenties. Mutta kierrojakin ihmisiä löytyy. Ja sen takia me tarvittaisiin se tontti, koska me ollaan vuokra-alueella, niin me joudutaan sitten olemaan koko ajan varpaa. Esimerkiksi meni sinne katolle, nuoret meni sinne katolle, nämä 17-vuotiaat, 16-vuotiaat, kiipesivät ensimmäisenä sinne katolle. Niin kuin nuoret tekee, sinne on avoin portaat, menee sinne. Heti kyläpäällikkö oli sanonut, että me suljetaan se koulu, jos vielä kerran tapahtuu tällaista. Että ne on sillä tavalla, ja mitä ne keksii, en tiedä. Meillä on semmoinen donation box siellä, joka on semmoinen, mihinkä kaikki raha ihmeellisesti tulee. Se on mahdollista pitää sellainen boksi siellä, että mistä se on tullut, kato kun me aukastiin tuon, niin sieltähän löytyi rahaa. Että se oli meidän suositus, se yksi kaveri, jolla on semmoinen, hänellä on 100 orpolasta pastori, ja hän hoitaa 100 orpolasta hänen seurakuntansa. Se oli God's dream. Hän antoi meille ohjeita. Ja sitten me perustettiin semmoinen yhdistys sinne paikallinen, missä ei tietysti meikäläisen nimeä millään näy eikä ole. Trust. Me saatiin se perustettua. Ja se oli vaan hauskaa. Meidän kaikki oli että
köyhiä kuin kirkonrokat, jokainen, joka meni siihen, että mistä te saatte rahaa, niin kaikki olevina, kaikki parhaat puut päälle, että me ollaan bisnesihmisiä. Mitä minä sanon? No sano sinä, että sinä, hei, voinko minä sanoa, että minä omistan sinun ravintolan? No voit sanoa. Okay. Tämmöistä, niin kuin, mutta ei ne joutunut mitään, kukaan ei joutunut valehtelemaan mitään, että Jumala siunas sen tilanteen ihmeellisellä tavalla varjeli. Mutta ne on, he on messissä, se on niin kuin mahtava nähdä, miten he nuoret, tiedätkö, semmoiset alle 30 ja 30 paikkeilla, he on mukana siinä, siinä näyssä. Ja he taistelee tämän asian puolesta, että mä voin luottaa siihen. Ja sitten kun vaikeuksia tulee, niin soittaa mulle ja me ollaan niin kuin yhdessä. Okei, Martta, oot mitä? Tällä hetkellä mä sanon, että paras kokemus on ollut ehkä, tuli heti mieleen. Se, muistatteko sen silmä? Silmäpoja. Se rupeaa kato itkettämään aina, kun miettii sitä Karania. Poika oli tuota, hänellä oli semmoinen kasvain silmässä, että se pullistui ihan järkyttävästi ulos. Se kasvo, niin kuin käytännössä se luomi. Semmoinen noin pitkä punainen klöntsiä kasvu sieltä luomesta ulos. Ja se ei nähnyt sillä silmällä, koska se peitti sen silmän. Ja tuota, se poika oli niin kuin, että se sitten vietiin, otettiin he, että voitanko mä tuon Karon hoitaa. Vietiin se sitten lääkäriin. Ja lääkäri katsoi sitä, että tuota, no totta kai rukoiltiin siinä, mutta ei kadonnut se kasvain sillä lailla. Mutta tuota, vietiin sitten se lääkäriin ja se tutki sitä ja sitten se lähetti meidät toisen lääkärin luokse ja sitten, että tehdään siihen leikkaus. Ja sitten ihan järkyttävä homma. Ajeltiin eestakaisin sen kanssa ja taisteltiin sen puolesta ja monta kertaa, varmaan semmoinen 9 reissua vai 8 reissua, kun me tehtiin se, sen pojan kanssa. Ja sitten maksettiin ne kaikki sen leikkaukset ja sitten kun me tultiin kotiin ja me, he oli tullut kotiin, he oli jossakin hostellissa ollut yötä viimeisen kerran jossakin tarkastuksessa ja he tuli kotiin ja siellä oli hindu. Äiti oli hindu ja isä oli muslimi. He ei ollut kristittyjä. Ja sitten me ollaan siellä, minä, Hanna ja Annukka. Oltiin sitten, mentiin siellä, käydään Karonia katsomassa. Se on just tullut Guwahatista sairaalasta, että mennään katsomaan sitä. Ja se oli siellä sitten. Ja sitten kun se isä ja äiti, ne yhtäkkiä ne koki sen, että että miten tämä on mahdollista, että kun te tulitte, niin Jumala tuli tähän kotiin. Että miten tämä on mahdollista. Että miten tämä poika on nyt tässä leikattu ja on terveenä. Ja se näkee sillä silmällä. Ja se on lähtenyt pois, se kasvain siitä. Että mitä tämä on. Että Jumala tuli meidän kotiin. Ja tiedätkö, silloin me saatiin sanoa, että tiedättekö, että Jumala niin paljon hän rakastaa ja välittää teistä. Että hän puhuu meille Suomessa, että tulkaa tänne. Me ollaan tultu tänne ja otettu teidän poika. Ja hän johatti meidät tähän tilanteeseen. Ja nyt tämä poika on tässä teidän eessä. Koska Jumala rakastaa niin paljon. Ja hän halusi koskettaa teidän ja siunata teidän perhettä. Tällainen on Jumala. Me saatiin niin kuin näin rautalangasta vääntää niille malli. Kattokaa nyt. Tätä tekee Jeesus. Tämmöisen Jumalan minä tunnen, joka tekee tällaisia asioita. Niin kuin sillä ei meille mitään, mutta hän vaikuttaa. Niin se oli niin kuin semmoinen koskettavin tilanne, minusta ehkä yksi. Wow. Tai sitten Tingsain, joka oli, no toinen Tingsain, oli syöpäsairas. Oli aivokasvain, muistatte varmaan. Nuori poika kakosluokalla meidän koulussa on nytte, vai kolmosella ehkä nytte. Niin sitten todettiin, että se kasvain on täysin nyt hoidettu ja hän sai niinku perheen, niinku puhtaan paperit. Ja oli ihan kuolemassa se poika, ihan kuolemassa. Vaikka lääkäriä käyttää, mutta silti me rukoiltiin myös hänen puolestaan ja nyt hänellä on niinku, että just tuli taas yksi tarkastus, missä se on käynyt checkingissä ja sanovat, että hän on Tingsain parantunut täysin. Wow.
Nämä on sellaisia hienoja asioita. Joo, että miten lähdettiin liikkeelle ja mikä meidän näky on tulevaisuudessa, että miten me otettiin niitä ensiaskeleita, tämmöinen kysymys oli. Okei, no se näky, se miten me lähdettiin liikkeelle, perustuu just hirveän paljon tähän seurakuntaan. Ja tässä seurakunnassa oiottiin käsitykset Jumalasta, joka onkin rakastava isä. Ja se on ollut se lähtökohta, ihan oikeasti. Että Jumala on huomennakin hyvällä tuulella. Rakkaudessa ei ole pelkoa, vaan täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Jos ajattelet, että niinku, tiedätkö, moni ihminen sanoo, entäpä jos käypi näin. Ja aina on se entäpä jos tapahtuu sitä tai tätä. Mutta entäpä jos tapahtuu sitä. Ja entäpä jos vaikka tapahtuisi mitä tahansa, Jumala on sama. Hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Me olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me olemme nyt. Yes. Ja pysymme tässä. Yeah. Eikä hänen armonsa meistä väisty. Vaikka mikä väistys, hän on sama. Ei meidän tarvitse pelätä niin kuin sitä. Se on ottanut pois. Tiedätkö, tämä on niin kuin se, mitä Suomessa tarvitaan, minun mielestä. Tämä on se voima. Me tarvitaan Pyhän Hengen voimaa, mutta se ei ole koskaan erillään Jumalan rakkaudesta, vaan Jumalan rakkaus. Yes. Pitää olla se taustavoima, joka nostaa yes. ihmiset siihen. Ja sitten kun vielä Pyhä Henki täyttää, niin pam, sitten se räjähtää. Tämä on ollut se lähtökohta oikeasti. Ja ihmiset pelkää kaikenlaista. Okei, nyt se on se oppi, se on tämä oppi. Onko tämä menestysteologia? No, saatte päätellä. Jumala evankeliumin menestykseksi on mennyt tämä, minun mielestä. Ja tuota, mulle edelleen kysellään tuolla, että onko se menestysteologi tai jotain. Kyllä. Amen, ollaan. Ollaan. Me rakastamme. Kyllä, me rakastamme menestystä. Mm. Siinä ei ole kerta kaikkiaan, niin kuin, että Jumala olisi, niin kuin, Jumala, niin kuin Jumala olisi joku kiduttaja, joka antaisi jotain ihan hirveitä asioita meidän elämään. Ja sen takia ihmiset ei uskalla mennä, koska ne pelkää, että tapahtuukin sellainen asia, että Jumala onkin huomenna jättänyt minut. Et meidän pitäisi olla niin kuin jotenkin, tiedätkö, niin, kuin niin nöyriä, että me oltaisiin niin pelon alla Jumalaan nähden. Siis oikeasti nyt haluan oikaista, että me ei olla mitään niin kuin sellaisia menestysteologia, että meillä pitäisi olla jotkut. Mulle ei raha riitä. Säälittää ihmiset, joilla ei ole muuta kuin rahaa. On niin köyhiä. Suoraan sanottuna. Mä haluan, että me saadaan elää suhteessa isän, taivaallisen isän kanssa. Mutta hän myös haluaa pitää meidän taloudesta huolta. Ja täyttää meidät rikkauksilla, että meillä olisi voimakkaasti auttaa toisia ihmisiä. Näinhän se sana. Hän rakastaa meitä. Hän on hyvä isä. Mutta se antoi sen rohkeuden. Oikeasti siihen tuli se, että tuota, isä on hyvä. Että se oli se alku sysäys ja sitten Jumala puhui siitä, että Jumala alkoi vaikuttamaan sitä, että sellaiset ihmiset, jotka on alaspainoneita, mä haluan, että Jumala sä nostat ne ylös ja sä muutat heidän elämänsä. Ja sitten kun mä olin siellä suihkussa, niin Jumala sanoi, että ilmesty siihen ja sanoi, että Helke, tämä ei ole sun unelma, tämä on mun unelma. Silloin mä tajusin, että hän on laittanut sen oman unelmansa, oman passioninsa minun sydämeen köyhiä ihmisiä kohtaan. Ja hän vaikuttaa tahtoon ja tekemistä oikeasti. Ja se on kaunista. Se on niin kuin, rakkaus on ikuista, rakkaus säilyy. Rakkaus ei ole sellainen, niin kuin, monta kertaa meidän fiilikset muuttuu ja näin, mutta rakkaus, tiedättekö, kun rakkaudesta saadaan kiinni, että isä on hyvä, niin se pysyy aina niin kuin sun... Jopa sinun tunteissa. Se ei koskaan niin kuin lähe pois. Isä on hyvä. Vaikka mitä tapahtuisi, silti meillä on pohja isän rakkaudessa. Ja se on kaikista hienointa. Siinä uskaltaa elää. Uskalla elää. Isä rakastaa sinua huomennakin. Ja hän on hyvällä päällä huomennakin. Hän ajattelee samalla tavalla huomenna.
hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Amen. Eikö se joku psalmi niin kuin jauha sitä ihan alvariin? Mikä se numero? Joo, se on 100 jotain. Jotain, niin. Tulevaisuudesta, okei, se unohtui se. Tulevaisuus. Jatkamme Jumalan rakkaudessa ja armossa. Se on niin kuin se, ainakin se. Mutta haluan, koska mä näen sen, että jos mä, tämmöinen ajatus mulla on, että jos mä pysähdyn niin kuin sillä lailla, niin mun pitää vaan, mä vaan koen, että meidän pitää mennä rohkeasti eteenpäin. Me ei voida niin kuin pysähtyä paikalleen, vaan jatketaan eteenpäin. Mutta se ei ole mikään semmoinen kiristävä. Mutta mä haluan myös, mä koen, että Jumala hyvyys valtaa enemmän ja enemmän. Ja mä haluan nähdä enemmän ja enemmän pelastettuja ihmisiä. Haluan nähdä enemmän ja enemmän myös nostettuja ihmisiä. En halua nähdä pysähtyä sillä lailla, että niin kauan kuin tämä peukalo heiluu, niin toivottavasti pystyn evankeliumia julistamaan ja viemään hyvää sanomaa Jeesuksesta. Myös käytännön tasolla, mutta myös julistamalla evankeliumia Jeesuksesta. Katriina. Siis jos me käydään 8 asti, ne voi jatkaa siitä ylöspäin toisiin kouluun. Meillä on niinku, että ne kokeet on ihan niinku sillä, että jos ne, ja me voidaan vaikka, en mä tiedä, siis tää nyt on yksi ajatus, että me voidaan niinku maksaa heidän koulumaksunsa jossakin toisissa. Ja sitten tai sitten meidän koulu niinku kasvaa ja kasvaa, koska mennään aina vuosi kerrallaan. Nyt on 6. luokka on. 6. luokka on nyt niin kuin, me on päästy 6. luokkaan, aloitteko me 4. asti ensi 4, 5, 6 vai miten se 3. ja sitten nyt on 6. luokka. Että nyt pitää, siis siellä vaihtuu vuoden vaihteessa, vaihtuu aina luokka. Elikkä 25 on, sitten pitää olla 7. luokka. Ja se vähän rajoittaa tietysti se koulun pienuus. Että ne joutuu niin ahtaasti olemaan siinä, että me toivotaan isompia tiloja ja rukoillaan sitä tonttia, että me saataisiin rakentaa. Rakentaminen ei ole niin kallista, mutta se tontti on se kalliina. Ja me halutaan myös tietysti kehittää sitä, että se myös omat bisnekset alkaa siellä, että se ei ole vaan niin kuin kädestä suuhun täältä aina, vaan että me voitaisiin niin kuin omavaraisuuteen siirtyä pikkuhiljaa. Se on niin kuin se kehittää sitä työtä. Että. Ja siellä on erilaisia ammatti. Siis esimerkiksi mä ostin sellaiset puutyöstösysteemit, ostin mitä näitä sirkkeliä, sahaa ja poraa ja tällaista, niin kuin sähköllä toimivat. Ja ne pojat, mä huomasin, että nehän pojat osaa ihan hirveän hyvin tehdä. Ja ne oli niin innoissa ja ylpeitä, kun he voi käyttää semmosia. Koska se on ihan mahdottomuus, että heillä on sellaisia, että he voi käyttää. Niin he voi alkaa, joku voi sieltä niin kuin innostua siitä, että mä alan puusepän työtä tekemään. Ei. Ei, mikään ei ollut selvää eikä ole. Kaikki on hyvin epäselvää koko ajan, mutta Jumalalle se on selvää. Mutta meidän pitää vaan löytää ne tiet. Mutta semmoinen, että me alettiin kerran rukoilemaan, kun tämä alkoi tämä opetus oikeasti. Jos joku sanoo, että tämä ei ole lähetysseurakunta, niin mä olen tullut siihen tulokseen, että se ei ole totta. Siis tämä opetus me tarvitaan. Lähetystyöntekijät tarvitsee tämän opetuksen. Mä oon ihan niin kuin sitä, että isän rakkauden opetus täytyy mennä jokaisen sydämeen, että isä on rakastava Jumala. Ja myös kaikki vanhurskautus ja muut asiat.
ettei me olla kerjäläisinä siellä ja mietitä, että nyt se meni läskissä, että Jumala ei ollutkaan samaa mieltä, eikä se ole tässä ollenkaan mukana. Mutta niin, alettiin rukoilemaan tuon yhden kaverin kanssa, minä, Annukka ja se kaveri, alettiin meillä kotona, että Jumala, puhu mikä tahansa, me halutaan kuulla, mitä sinä puhut, joku paikan nimi. Sitten kun tuli semmoinen nimi mieleen kuin Kar, te olette kuullut monta kertaa varmaan täällä olijat. Ja sitten sit mä aloin googlettamaan, mikä on Kar. No se on pieni paikkakunta Nagalandissa, Intiassa. No sitten mä pyörittelin sitä ja kattelin niitä kavereita siinä, että onpa tosi mielenkiintoinen paikka. Niin Merja, Hurnasen Merja, soitti kahden viikon päästä mulle, että hei, kiinnostaisiko teitä lähteä Intiaan? Sitten minnekään? No Nagalandiin. No arvaappa. No siitä meni 2 vuotta aikaa, me mentiin ensimmäiselle lastenleirille 2014 vai 2003, 2014 varmaan. Pirjo oli käynyt siellä ja Anna ja Merja, he oli niin kuin ennen meitä siellä liikkeellä. Ja sitten me lähdettiin mukaan sinne ja sitten me käytiin siellä Assamin kylissä ja mua alkoi sytyttää se Assamin kylät. Ja nyt siinä yhdessä niistä kylistä on se koulu, se pienempi koulu, se missä on 27 oppilasta. Ja sitten me muutettiin, sanovat, että parempi muuttaa tuonne Megalajaan. Osavaltio, se on kristitty osavaltio, voitte muuttaa sinne ja sieltä käydä sitten Assamin kylissä evankeliumia julistamassa niitä hinduille, mikä meillä mielessä oli alun perin hyvin vahvasti. Niin sitten sanoi sitten, että tai alkoi tulemaan kavereita siellä Noonpohissa sitten Megalajassa meidän luokse kotiin kyselemään multa ja sitten me avattiinkin sinne Noonpohin kaupunkiin se koulu, toinen koulu. Niin, Bonken kokous, joo. Siis tämmönen, mulla ei ollut kato sydämellä ollenkaan lapset. Ei yhtään. Ei ollut mielessäkään, että kun me lähdetään Intiaan, että ei me minnekään. Me mennään niin kuin Assamiin ajamaan perkeleitä ulos noista hinduista, niissä kylissä, ja julistamaan evankeliumia. Tämmönen oli ajatus. Ja sitten kun me ollaan sitten siellä mä oon viikko ennen, me oltiin myyty meidän kotiin, ja sitten oltaan siellä Bonke-kokouksessa, niin sitten tuli semmoinen nuori tyttö, joka oli around 20, ihan outo mulle, ja sanoi sitten, että Helke, että veti hihasta, tai eihän se Helkeksi sanonut, kun sanoi vaan, että hei, Jumala puhuu hänelle, että tuolla ylhäällä on semmoinen sinitakkinen mies, ja jolla on untuva takki, ja sitten se sanoi, että käy sanomassa sille tämä asia, minkä mä haluan sille sanoa. Ja sitten se tuli mun luokse, että hei, voisiko sulla aikaa vähän. Ja se kertoi mulle sitten, että sun elämässä alkaa uusi aika, hän näkee paljon lapsia sun ympärillä. Hän näkee paljon nuoria ja saa opetuslapseuttaa ihmisiä. Ja se paikka, se kulttuuri tulee, se yhteisö tulee muuttumaan, mihin sä menet. Ja here we are. With the children. Lapsia on riittänyt nyt. Ja nuoria. Ja viime kerralla me saatiin niin kuin avattua sitten seurakunta sinne meidän kotiin. Yhden toisen. Ei itse avattu, vaan ollaan niin kuin yhteistyössä yhden toisen seurakunnan kanssa, mikä avautumme niin kuin meidän olohuoneessa toimimiseen. Church of All Nations. Tämä on hyvin paljon tämän tyyppinen seurakunta. Siis yksi Raamatun paikka vaan niinku mielessä niinku palaa sillain, minkä mä haluan niinku jättää. Tai sillain niinku sanoa niinku toi, että niinku Johannes, apostoli Johannes. Se on 4.16, ensimmäinen Johanneksen kirja 4.16. Me olemme oppineet tuntemaan ja me uskomme sen rakkauden, joka Jumalalla on meitä kohtaan. Joka pysyy rakkaudessa, pysyy Jumalassa ja Jumala pysyy hänessä. Siis eikö aika yksinkertainen ja aika mielettömän sulonen jae? Semmoinen vapauttava jae. Jumala on rakkaus
Ja täydellisessä, täydellinen rakkaus karkottaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta. Joka pelkää, se ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa. Siis aina se rangaistuksen pelko. Entäpä jos? Ja se sisältyy aina siihen, että Jumala jättää tai Jumala ei ole tässä mukana. Aina, ainakin mulla oli semmoinen, että ei olekaan se rakastava isä siinä sinun kanssa. Minä ainakin tarvitsen koko ajan elää isän sylissä tätä elämää. Mä tarvitsen aina elää Halin kanssa siinä. Se on niin, niin mahtava. Siis eihän, silloin se hymy on naamalla. Ja sitten kun katsoo, tiedätkö, seurakuntia, niin siellä on ihan oikeasti se pelko ja se niin kuin myrkyn nielleitä ihmiset, että miten se voi olla, anteeksi, että minä näin karrikoiden sanon, mutta on, siis se, kun on semmoinen hirveä pelko, että onko tämä nyt sitä, niin, onko tämä nyt jotain menestytä, onko tämä JLM-oppia, Jesus Loves Me-oppia vai mitä tämä on? Näitä kirjaa yhdistetään. Tiedätkö, me on hirmu helppo panna jonkun kategoria alle ihmiset. Siis jonkun nimi, esimerkiksi joku kirjaa yhdistelyä. Eikö ole? Tiedätkö, ja sitten se on silloin, että silloin me kurkistellaan, katsotaan, että jos Pyhä Henki täyttäisi minuta, kurkitaan varovasti overrausta, että jospa se Pyhä Henki täyttäisi. No eihän se pääse, kun pelko estää ja... Elämä Jumalan rakkaudessa parasta. Se on se taustavoima. Se on se voima. Ei. Ja tiedätkö, silleen tuntui niin kuin hyvältä, kun katsoo teitä, kun tässä kun tultiin ylistämään tänne. Ja, että, ai niin, että halleluja. Halleluja. Tää se on. Ja se kantaa sitten, se tuottaa jotain hedelmää jokaisen meidän elämässä. Mutta sillä, että ollaan rohkeita ja mennään eteenpäin. Annukka, mitä muuta? Aina pitää kysyä ohjeita, että mikä jäi sanomatta. Tämä nyt on tämmöistä kysymystä ollut paljon. No niin, okei. Helge on. Puhun siitä, mitä hän on kokenut, mitä Herra on tehnyt täällä. Mutta mä koen ihan sama. Sitä tarvitsee ruokia. Ja mä koen jotenkin, että nyt Helge on saanut levittää tämän meille. Se ei ole vain sanoja. Ja mä tarvitsen sitä. Koska se on jatkuva. Me tarvitsemme elää. Ja me tiedämme, että voi tulla vaihe, että tulee niitä monttuja. Voidaan mennä vähän sivuun, vähän näin ja näin. Mutta me tarvitsemme jatkuvasti elää tässä. Koska Jumalan rakkaus ei ole koskaan erosta Jumalasta. Se on hän. Se on hän. Se on Herra, se on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Se on hän. Ja sen takia, niin kuin mä aavistan, että, tai koen, että hyvin voimakkaasti, että ei se ole niin, että me voimme, niin kuin, okei, meillä on kaikki pullat uunissa, että kaikki menee hyvin. Vaan me tarvitsemme myös seurakuntana jatkuvasti uudistua ja elää tässä. Koska kun mitä Helko on jakanut meille, se on kosketa meidän sydämeen. Koska me näemme, mitä Jumalan rakkaus on saanut aikaan.
Jumalan agape-rakkaus. Mä haluan aina alviivaa tuosta, että se on niinku kysymys Jumalan agape-rakkaudesta, ei mikä tahansa rakkaus. Mutta, se on just tämä, että me uskallamme avata ja uskallamme antautua. Jotkut pelkää rakkautta jostain syystä. Ja se voi olla just se, että mä olen kokenut kovia elämässä ja mä halutaan suojella itse. Koska kun avaudun Jumalan isän agape-rakkauden ja Jumalan agape-rakkauden, se voi olla haavoittava. Koska me koimme, että mitä silloin tapahtuu. Koska me ehkä, kun me elämme maailmassa, joka on julma ja kovaa ja vaativa, niin silloin meillä on tämä kuori. Mutta yksi on isän rakkaus, Jumalan Herramme ja Jumalan Hengen. Rakkaus murtaa ton, että me uskallamme rakastaa. Mutta se on hänen tekonsa meissä. Ja me annamme meille sijaa. Mutta se, mikä mä koen, että on ruokinut moni. Vaikka mä itse olen ollut tässä mukana välittämässä osittain tietty osa. Mutta mä tarvitsen tätä pastorina. Peterinä. Ei koskaan voi saada tarpeeksi. Kiitos. Isä on hyvä. Yli hyvä isä. Tuhlaa meille kaiken rakkautensa. Siis mä haluan vielä, tiedätkö, mä näen joku ihminen, joka tarvitsee niin kuin kuulla. Mä haluan vielä ihan yksinkertaisesti niin kuin kertoa sen niin kuin sillai, sen evankeliumin. Petteri, tuletko sinä minun kanssa tänne? Siis ihan, te olette kuullut tämän ja nähnyt tämän monta kertaa varmaan, mutta... Siis se, että miten yksinkertainen on evankeliumi. Miten valtavan niin kuin yksinkertainen. Minä ainakin ymmärrän sitä tällä lailla ja näen niin kuin sanasta sen. Että jos mennäänpä tähän näin. Tuus Petteri tämän. Kun Raamattu sanoo siellä, niin kuin, että Pyhä Henki ja Isä, Poika, Pyhä Henki, he olivat niin kuin taivaassa. He olivat taivaassa. Siinä ensimmäinen Mooseksen kirja jossakin sanotaan näin. No he olivat siellä. Ja sitten kuvitellaan, ajatellaan näin. Kun Raamattu sanoo siellä Galatalaiskirje 4. luku 4-7. Kun aika oli täyttynyt, lähetti Jumala poikansa vaimosta syntyneen. Laialaiseksi syntyneen, lunastamaan laialaiseksi, että me pääsisimme lapsen asemaan. Galatalais 4-7. Niin eräänä päivänä me ajatellaan näin, että voidaan ajatella, että isä sanoo pojalleen eräänä päivänä, että poika, sä oot mulle äärettömän rakas, sä oot mulle tärkeä ja sä oot äärettömän rakas minulle. Mutta tuolla on alhaalla ihmiset. Maan päällä ihmiset, jotka on myös mulle rakkaita. Ja minä haluan heidät kotiin. Mä haluan pelastaa heidät. Ja siellä on ongelma. Mä en pääse heidän lähelleen, koska synti on tullut väliin. Erottamaan heidät ja minut. Ja mulla on ikävä heitä. Minä kaipaan heidän yhteyteensä. He kuuluu minun yhteyteen. Jo ennen maailman perustamista minä olen valinnut heidät. Mutta he on eksyksissä. Ja minä rakastan heitä. Ja rakkaus ei voinut pidättää. Ja poika lähtee, ootko sinä valmis minun poika menemään tuonne alas ja elämään sellaisen elämän, josta yksikään heistä ei pystynyt elämään. Ja täyttämään lain ja vanhurskauden heidän edestään, minun edessäni. Ja poika sanoo, sinun tahtosi isä, minä teen mielelläni. Katso, kirjakäärö on minusta kirjoitettu. Tulen tekemään sinun tahtosi. Hän tulee maan päälle. Ja elää täydellisen elämän, täyttää laaja vanhurskauden sinun ja minun puolesta. Koska isä rakastaa meitä. Se lähtökohta on se, että isä rakastaa.
sillä niin on Jumala maailmaa sinua rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Siellä takana on se, ei ole mikään outo Jumala, joka on kuin muumio, joka kävelee jäykästi valkoinen naama siellä ja tippaverta tuossa kädellä. Ei ole sellainen, vaan on ihminen. Hän tuli ihmiseksi ja hänet havaittaa olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän tuli sinun paikalle ja minun paikalle. Sinun nimessä. Ajattele sinua varten. Juuri sinuksi hän tuli ja edusti sinua isä edessä täyttäen laaja vanhurskausen jokaisen meidän puolesta. Koska isä rakasti, koska isällä oli niin mieletön ikävä sinua ja minua. Hän tuli. Ja hän täytti sen laajan vanhurskauden täydellisesti sinun puolesta. Sinun nimessä. Ja sitten vielä sanotaan näin, että Petteri, älä häivy. Sitten hän kuolee ristillä, sovittaa meidän synnit. Ja sitten hän vielä ottaa päällensä meidän vanha ihmisen. Ja sanoo, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu. Sen pitää tulla henkilökohtaiseksi. Että se on täysin henkilökohtainen. Sinä todella tiedät, sinut on sovitettu Jumalan kanssa Jeesuksessa Kristuksessa. Hän antoi verensä sinun puolesta, sovitti sinut isän kanssa. Se on se evankeliumi ja tämän taustana oli tämä isän rakkaus. Ja silloin kun sitten hänen kauttaan on meillä yhdessä hengessä pääsy isän tykö, koska isä halusi sinut kotiin. Isä halusi sinut kotiin. Ei ole mikään, että sinä yrität nyt runnoa sinne ja isä ei ole yhtään kiinnostunut sinusta. Ei, vaan siellä on isä, joka rakastaa sinua ja odottaa kotiin. Aina, joka aamu on armo uusi ja sama rakkaus sinua kohtaa. Ja että poika tai tyttö, nyt mitä me tänään keksitään, lähdetäänkö yhdessä? Ja sama voima on sulle. Ja sitten hän antaa vielä sitä pyhän hengen lataseen. Poika menee taivaaseen ja lähettää pyhän henkensä pam pam jokaisen päälle, jotka ottaa hänet vastaan. Lapseuden hengen ja pyhän hengen täyttää vielä pyhällä hengellä. Voiman. Se on evankeliumi, isän rakkauteen perustuva evankeliumi. Näin mä näen sen. Ja se poisti kaiken peloa. Ei tarvitse olla niin kuin sillä tavalla, niin kuin hirveästi näkee, kun ihmiset pelkää. Siellä ei ole pelkoa rakkaudessa. Entä jos elämä meneekin läskis? Entä sitten? Varmasti koet jotain valtavampaa asiaa elämässä Jeesuksen kanssa, kun oot heittäytynyt sen rakkauteen. Mä kuulin semmoisen laulun, kun heittäytyhän rakkauteesi. Tahdot parasta vain antaa. Siinä se juttu on. Mä yhtäkkiä tajusin, kun mä itse lauloin sitä. Sitten mä yhtäkkiä huomasin, että hyvänen aika, tässä se on se juttu. Heittäytyä hänen rakkauteen. Ja elää siinä ja uskaltaa antaa mennä. Isä antaa paljon enemmän, kun me otetaan rohkeita askelia ja luotetaan hänen rakkauteensa. Pysykää minun rakkaudessani. Pysykää rakkaudessani. Joka pysyy rakkaudessa, pysyy Jumalassa. Ei siinä, että sinun pitää yrittää rakastaa. Voi järkytys, se on ihan kauheita. Mutta kun hän rakastaa sinua, sinä pysyt siinä automaattisesti. Sä vastaat siihen. Joo. Tämä on se, missä minä haluan elää. Sama tämä. Niin, minä tiedän sen, että Peter. Halleluja. Siksi mä oon niinku oikeassa paikassa. Ja tämä on niinku muuttanut minun elämä ihan täysin. Se on niinku, pelko on lähtenyt. Ihan järkyttävä pelko. Kiitos. Ihan järkyttävä pelko. Niin. Aamen. Kiitos vinkistä. Ja jos et vielä tunne tätä rakkautta, niin voidaan rukoilla sinun puolesta ja siunata sinua. Ja saat vastaanottaa vaan ilman mitään yrittämistä ja puristamista. Suorittamisen aika on ohi.
Kiitos. Wow, tämä oli aivan huikea. Mutta tässä on myös, niin kuin Helge sanoi, että on mahdollisuus. Ehkä me voi olla jotain musiikkia vähän laittaa. Kaikki, jos teidän täytyy mennä, menkää Jumalan rakkaudessa, halleluja. Mutta meillä on aikaa, ei ole kiirettä kotiin, me voidaan palvella täällä te, jotka haluatte tulla. Mä uskon näin, että mä tiedän itse kokemuksesta, että vaikka olisi tulla kuinka monta kertaa tahansa tänne eteen rukoiltavaksi, niin saa tulla uudestaan. Mä muistan, kun Pia ja minä olimme nuoria uskossa ja me oltiin eräs seurakunnassa, me kävimme, tässä oli ihan meidän uskon taipaleen alussa vuonna 78-79, me oltiin vuoden Ruotsissa helluntaiseurakunnassa, jossa oli sellainen yksivuotinen raamattokoulu ja se oli Gävlessä nimessä kaupungissa. Ja me mentiin, kun meillä oli, mehän tultiin uskon Ylivainion kokouksissa Salemissa ja silloin oli myös saman aikaan karismaattinen herätys ja me kävimme kaikki näissä tilaisuuksissa. Ja täällä tapahtui silloin tosi paljon asioita täällä Helsingissä ja Suomessa. Mutta sitten kun me mentiin sinne raamattokouluun, niin mekin haluttiin, me mentiin aina eteen, kun oli mahdollisuus, koska meillä oli jano, me haluttiin lisää. Ja sitten ne muut oppilaat, se oli aika pieni raamattokoulu, meitä oli noin 15 oppilasta. Sitten ne alkoi vähän, ja sitten joku tuli puhua meidän kanssa, että me olemme vähän huolissaan teistä. Että onko teillä paljon ongelmia, onko teillä avioliitto-ongelmia, koska te menette aina rukoiltavaksi. Me oltiin ihan Pian kanssa, what? Mitä ihmettä? Ei, mä ajattelin, että voi mennä eteen. Silloin mä taisin, että siihen aikaan mentiin vaan, jos oli ongelmia. Ja ne kaikki ajattelivat, että minulle ja Pialle tosi paljon ongelmia. Mutta mä sanon, ei, kun meillä on jäänyt, mä halutaan kohdata Jumalaa, mä haluan tähän pääsee tekemään asioita menemässä. Ne oli vaan, että ajaa, että teillä ei olekaan, niin ei päinvastoin, me vaan jäänymme lisää. Ja tää mä koen, että, mutta mä tiedän omassa elämässä, että on ollut myös niitä hetkiä, jolloin on hyvin ratkaisuja, kun on vastannut siihen, mitä Herra on puhunut. Ja mä koen varmasti kaikki. Suurin osa meistä tässä huoneessa kokee, että nyt Isä itse, taivaan Isä, Jeesuksessa, Kristuksessa, Pyhässä Hengessä, on puhunut sinulle ja minulle. Ja silloin hän haluaa myös vahvistaa sen, mikä on ollut tämän illan ja päivän sanoma. Että mä uskon, että Jumala tulee, Herra tulee koskettamaan moni teistä tänä iltana. Että ottakaa vaarin tästä hetkestä. Koska voi olla, mä tiedän kans mun elämäni aikana, että on ollut tiettyjä hetkiä, kun Herra on tehnyt jotain aivan erityistä. Ja se on voinut olla niin sanottu ihan tavallisessa kokouksessa. Mutta se ei ollut tavallinen. Koska se ei ole koskaan tavallinen kokous. Koska aina jos Jumala on läsnä, se ei ole tavallinen, vaan silloin se on aina jotain, mitä hän haluaa tehdä myös sun elämässä. Amen. All right. Mutta hei, annetaan vielä. Kiitos Helge ja Annuka. Kiitos. Kiitos, että olitte kuuliaisia. Kiitos, että olitte kuuliaisia. Te olitte valmiita uhraamaan kaiken, myymään omaa asuntonsa, antaa kaikki likoa. Koska meidän, siinä mielessä me ollaan pieni seurakunta, eikä meillä ole kaikki resursseja, mitä me halusimme ehkä tehdä ja niin kuin sillä tavalla. Mutta te menitte joka tapauksessa ilman, että mihin tämä menee. Tämä on meille kaikille rohkaisun sana myös, että